No niin, tässä ollaan taas jakso numero 5, isänpäiväspesiaali. Tänään meillä on luvassa alasarja katsausta historian siipien havinaa keskisuomalaisen ja jyväskyläläisen jääkiekon tiimoilta. Sekä sitten tuohon loppujaksoon, niin saadaan vähän Tommin kanssa paketoitua vielä Jypin tämänhetkistä tilannetta, mikä siellä oikein mättää. Ja vieraana Heikki saa esitellä meidän tämänpäiväisen vieraan isänpäivä teemalla. Ole hyvä, Heikki. Joo, tässä on, meillä on tällä haastattelussa tänään semmoinen kaveri, jolle varmaan aika moni jyväskyläläinen juniorijääkiekkoilija on jonkun verran velkaa tästä hommasta, nimittäin Diskus junioreiden perustaja Jorma Kekäläinen, tervetuloa. Kiitos paljon. Oikein paljon tervetuloa minunkin puolesta. Ja hyvää isänpäivää. Sitä samaa. Kiitoksia. Teille molemmille. Kiitos, kiitos. Joo, täytyy sanoa sitten, hyvät kuulijat, tähän alkuun sitten semmoinen homma, että niin, tässä on isä, tämä on ehkä mielenkiintoisen haastattelu, mitä tulen koskaan tekemään, koska tässä on isä ja poika, eli oma isäni haastattelee, että jos äänet on hyvin samanlaista, se johtuu siitä, että geeniperäimä on hyvin vahvasti samanlainen. Mutta koitetaan mennä, mutta tosissaan Kekäläisen Jorma perusti aikoinaan Diskuksen, ja miten sä itse ajauduit sitten aikoinaan jääkiekon pariin? Jääkiekon pariin. No eipä sitä siihen aikaan paljon muuta kuin pihapelit ja jäälle pääs nisulla monttuun silloin kun pääs. Sydän talvella joskus ja sitten kun kellään muulla ei edustusjoukkuet ja muut oli siihen aikaan oli Jyväskylän tovereita ja Jyväskylän pallokerhoja ja näitä. Ja eipä ollut mitään muuta kuin luonnon jää siellä ja sitten järven jäällä pelaamassa, mutta pihapelien myötä kiinnostus tähän. Ja sitten myöhemmässä vaiheessa Jyväskylän pallokerhon kiekkojoukkueessa. Eli sinulla on itsellä pelaajataustaa myöskin. On. Kyllä. Joo. Niin. Mm. Vieläkin niitä hampaita maksetaan tässä näin, tai vakuusyhtiö maksaa. Nyt on hampaat suussa, ne oli pitkään pois taas, mutta nyt ne tuli takaisin, mutta ei ollut tosiaan jääkiekon syytä, mutta kyllä ne samat hampaat on jääkiekossakin mennyt. Kyllä. Niin. Mistä tämä ajatus Diskoksen perustamiseen sitten lähti? No varmaan ensinnäkin siitä, että me tämän nuoremman Kekäläisen kanssa saavuttiin tuossa 80-luvun loppupuolella tänne Viitaniemen kentälle ilmoittauduttiin tämmöiseen seuraan kuin Lohikiekko. Ja kesäreeneihin, olisiko ollut 88-89 jotain sellaista. Jompikin, 89-90 tai 88-89, jompikumpi se oli. Kyllä. Ja no siitä sitten aika nopeasti eteni itse joukkueen johtajaksi siinä porukassa ja touhuilin siinä paljon mukana, kunnes sitten tuli tämmöinen seura kuin Diskos ry 93. Joo. Ja siinä oltiin vielä sitten niin kuin samassa kasassa, eli juniorit ja edustusjoukkue. Ja sen jälkeen sitten rupesi tämmöinen, kun eläkeläisorganisaatio tavallaan esittämään sitä, että kun he tekevät messuilla rahaa nimellä Huruukot, ja he halusivat, että tämä raha, mikä sieltä tulee, huomattava summa rahaa, niin ohjattaisiin sitten tähän nuorisokiekkoon, ja sen myötä sitten niin pikkusen ehkä painostivatkin jo ry:n tätä toista puolta sieltä, että pitäisi tämmöinen perustaa. Viimein tuli sitten oikea hetki vuonna 1996, jolloin se saatiin summa summarum sattumien summien kautta menemään siihen tilanteeseen, että Diskos juniorit osti itsensä ulos edustusjoukkueen puolelta. Just. Elikkä maksoimme rahaa siitä ja nämä Huruukot, jotka messulla olivat ovilla, tuottivat kaiken sen rahan, jolla tämä seura saatiin sitten ostettua itsellemme. No tämäpä oli aika kova. Mikä sitä Huruukot sitten niin kuin järjestönä tai organisaationa oikein on? Tämä Huruukot on organisaatio, jossa oli muutama johtava henkilö, esimerkiksi Simo Hämäläinen, Arvo Ekonen, Ville Mononen ja Pekka Westerinen. Ja ne pyörittivät
tätä messuhommaa laativat työvuorolistat itse lohikiekon aikana jo, kun ei ollut mitään muuta organisaatioa. Sitten ry:n aikana tietysti oli sitten meillä toimistoihminen, joka hoiti nämä, mutta he oli niin kuin tavallaan toivat kaiken sen rahan, mitä se seuran pyörittäminen tarvitsi. Siinä oli varmaan parhaillaan 30 henkeä pyörittämässä tätä sirkusta siellä. Ja he oli kaikki päivät messuilla viikolla. Silloin oli viikkomessuja sillä tavalla, että ne oli viitenä päivänä viikossa ja sitten seura hoiti sitten viikonloput aina, että he saivat levätä siinä. Ja heidän palkkionsa oli yksi laivaristeily per vuosi. No, niin. Aika pienillä palkkioilla. Aika pienellä tosiaan, kyllä. Mutta merkittävän summan varmasti rahaa vuoden aikana saivat joukkueen. Joo, siis sehän oli käytännössä diskoksen siihen aikaan, kun emäseura oli, niin käytännössä he rahoittivat sen ry:n pelaamisen siihen aikaan, ennen kuin juniorit tuli olemaan tässä hommassa. Niin just, kyllä. Sponsoreita oli hyvin niukalti siihen aikaan, ja kaukalon reunahinnotteluhan oli alkuaikana JYPi toinen puoli, eli niin sanottu TV-puoli, ja sitten toinen puoli oli diskoksella, mutta siinä ei oikein se, kun ei ollut ketään pysyvää henkilöä, joka olisi tätä myyntityötä tehnyt, niin se ei oikein ottanut tulta purjeisiinsa, ja sittenhän se siirtyikin JYPille koko kaukalon reunukset myöhemmässä vaiheessa 2000-luvun alkupuolella. Kyllä. Muistan tämän ajan, kun siellä oli tosissaan kaksi puolta kaukalla. Kyllä. Niin, etkö sä oot myynyt sen toisen puolen aika pari kertaa täyteen ihan itse henkilökohtaisesti? Kyllä, olen myynyt jo. Kyllä. Mitenkäs ketä teitä silloin oli, kun tää tuli tää niin sanottu irtaantuminen sitä emäseurasta oli, niin kenen kanssa sä sitten lähit niinku viemään sitä hommaa eteenpäin? Et ketkä teillä siinä on niin sanotussa perustajakirjassa lukee nimet? Perustajakirjassahan ei lue muuta kuin minun nimi. Meitä oli mukana minä, vaimoni ja pieni toimisto siinä jäähallin päässä, jossa on nyt tämä onko se baariravintola? Niin se alakulma, joo. Alakulman vieressä. Toisessa päässä oli juniorien pöytä, toisessa päässä oli RD:n pöytä. RD oli silloin valmentajana, kävi siellä toisesta päästä soittamassa puhelimella, ja Pirkko istui toisessa päässä, ja Pirkkohan oli myyty ry:lle töihin 94 muistaakseni, ja multa kysyttiin silloin, jostain syystä olin siinä jossain palaverissa tai muuta, että olisiko sopivaa henkilöä, niin mä sanoin, että no, meillä on Pirkkovaimo on kotona, että voisi tulla töihin, ja no ne sitten vähän, että no mikäs tämä nyt on sitten, niin mä sitten latasin siihen, että okei, sovitaan näin, että hän tulee töihin, hän on puoli vuotta töissä, hän nostaa palkkaa, jos ei kiinnosta, niin maksetaan palkka takaisin. Ei tarvinnut maksaa. Okei, no aika mielenkiintoinen kuvio. Niin joo, tälläkin joo. Mutta eikö siinä alkuvaiheessa ollut, sulla oli sparraamassa, sulla oli niinku Korhosen Sirkka-Liisa, eli Lissu oli joo, kanssa jälpi. Joo, se tulee kato sitten siinä vaiheessa, kun me oltiin jo omana ry:nä. Joo. Niin, eli mun mielestä suurin saavutus, mikä mä sain aikaan, niin oli se, että kun meillähän oli siihen aikaan vielä lohikiekon aikaan TUL, SVU. Ja nehän oli vähän näin ja näin sitten niin keskenään. Mutta mä niin kuin tajusin, että eihän tämmöinen nuorisokiekko tarvii tämmöisiä titteleitä ollenkaan, vaan rupesin lähestymään Korhosen Lissua tavallaan niin kuin jääkiekon myötä ja päästiin niin kuin sopimaan yhteisistä asioista ja päästiin Lissun kanssa niin pitkälle, että meillähän oli todella hyviä jäitä näille menestyneille ikäluokille, esimerkiksi 79, 84, tämmöisille, niin nämähän sai niin kuin oikealla aikaa ihan hyviä jäitä. Ja aikaisemmin jäät oli sitä, että ensin oli JYPi ottanut omansa ja sitten vähän niin kuin mitä jäi. Ja sitten oli se, että noilla lisää junnikorteilla pääsi pääsemään JYPin peliin ilmaiseksi siellä, että sitä rakennettiin sitä, että siellä ei junnut ollutkaan enää niin kuin
kommunistit ja kokoomuslaiset erikseen, vaan sinne mentiin niin kuin samalla ja sitten toisinpäin toimi sama homma, eli Jypin peli. Vanhaa Mestistä tai mitä ykkösdivaria pääsi silloin kattoon kanssa. Kyllä, joo, ykkösdivision aikaahan se oli. Joo, kyllä, pääsi juniorikortilla. Päästiin molemmin päin ja muutenkin niin kuin seuratoiminta läheni sillä tavalla, että kun tuli niitä ikäluokkia, että tuli karsintoja, niin sanottiin, että Jypistä, että me haluttaisiin näitä ja tässä olisi teille tarjota ja vanhemmille tarjottiin mahdollisuutta, että siirtykää sinne, siellä on teidän tasoisenne pelipaikka. Ja sitten tässä oli niitä legendaarisia, mäkin muistan silloin kun mä olin pelaamassa, niin oli just se, että kun pelattiin Jypiä vastaan, niin toisella puolella harjoitushallin katsomo oli, siellä oli Jypin vanhemmat ja toisella puolella oli sitten Lohikiekon vanhemmat ja sitten siinä keskellä oli Niivore Eero ja oma isäni. Joka on tässä haastattelussa justiin se. Molemmat oli pienyrittäjä ja sitten pojat pelas Lohessa siinä. Että täällä oli vähän semmoinen, että siinä ei niin kuin aattepalo, että siinä ei ole ketään muuta. Seisvirran Reijo oli sitten loppuvaiheessa. Tuli siihen sitten ja kun Pete tuli Jypistä. Mutta teillä oli siinä hyvä, kun te kahdestaan seisvirrätte keskellä. Ja toisella oli punaista, toisella puolella oli siniset Jypiparukka siellä katsomassa. Se oli kovaa aikaa. Ne oli kovia aikoja. Ne oli oikeasti hauskoja. Se katsomuksessa oli tyhjä ja sitten kaksi sinne seisoi keskellä. Ja Niivore Eerona jaatelleina ja Lassen kanssa ollaan tänäkin päivänä tosi hyviä kavereita ja muuta, ja sitten oma isäni siinä katsoo sitä keskikolosta siinä. Kun se Juniorit ry oli perustettu, niin miten sitä sitten lähdettiin tekemään? Siinähän oli alussa Suo, Kokko ja Jussi. No siinä paljon oli, että sanotaanko näin, että Pirkko ja kirjoituspöytä ja minä. Niin. Eli lähes siitä luomaan, tekemään siihen ensin hallitukset hoitamaan järjestelyt, kaikki sen jälkeen jokaiset joukkueet ryhmittelemään, lähtee valmentajia etsimään, kattelemaan kaikkia. Ja alussahan kaikki oli hankalaa, sehän oli ihan selvä. Kuuluuhan sieltä jostain runoja, että ei tuosta nyt mitään tulekaan. Ja sehän nyt oli vähän niin kuin heittäisi vettä kiukaaleitaan, katsotaanpa eikö tule. Kyllä. Joo, ja sitten, no vähitellen, jos ajatellaan niin kuin pitemmälle näiden valmentajien ja muiden menoa, niin sehän nyt oli sitten huikeeta, kun Jypin puolelta tulee valmentajia. Meillähän oli valmentajana Happeen nykyinen valmentaja ja oli pojilla Junnu valmentajana ja näitä, että varsin nimekkäitä kavereita kaiken kaikkiaan. Mites sieltä pelaajapuolelta? Onko sieltä noussut nimekkäitä vesseleitä sitten joko Jypin kautta tai jonkun muun tämmöisen vähän isomman seuran kautta, liigaympyröihin tai Mestikseen? Onhan siis Diskoksen Junnu puolen polun käynyt näitä. Eikö siellä ole NHL-miehiäkin, jotka pelaa tällä hetkellä? Niin, no eikö Määttäkin ole? Määttä on. Joo, sitten on tuo, siis toi, mikä Tapparassa tämä pakki, joka tuli Diskosta vasta A-junnussa. Kemiläinen Valtsu. Niin. No sitten on nuo Hongan veljekset, Kakkosen Valtteri on nytte. Ja sitten 7-9, niin mainittakoon se, että sitä ei muutenkaan sitten ikäluokasta, niin sitähän ei nyt hirveästi tullut mitään liigapelaajia, mutta sanotaan C-junioreissa kaveri, joka ei vielä hirveästi pärjännyt, mutta Koivu Eerikki. Kyllä. Ja sitten tuli Norjan maajoukkuessa MM-kisat, mutta sitten meni se Ranne tuli tuohon, niin Eki on tullut sieltä. Ja ketäs? No siinä ainakin nyt muutama semmoinen, mutta ehkä ne on nimekkäimmät löytyy sitä sitten vähän myöhemmiltä ajoilta. Kyllä. No on tuossa nimekkäitä jo ihan omiksi tarpeeksi. Voi sanoa, että kyllä tärkeä seura on ollut tähän keskisuomalaiselle jääkiekolle. Kyllä joo. Kyllä se niin kuin oli ja oikeastaan välttämätön seura sillä tavalla, että tarjottiin mahdollisimman monitasoista jääkiekkoon niille, ketkä pelas jollakin tasolla voivat siirtyä olemaan sitten niin kuin omiensa seurassa tavallaan. Kyllä. Muutenhan siinä olisi ollut myöhemmässä vaiheessa lopettaminen edessä, jos ei olisi ollut tarjota mitään tilalle, kun Jypi karsi, Diskos karsi. Niin sehän olisi ollut ihan selvää, että siinä olisi käynyt sillä tavalla, että olisi menty sitten johonkin tuonne ympäristöjoukkueeseen, jota nyt siihen aikaan ei ollut muuta kuin Pelikaanit minun. No eihän siinä ollut sitten Pelikaanien kolmostivarin joukkue. Niin. Ja B-junnuissa oli semmoinen yhdistelmäjoukkue, joka pelasi jotain niin kuin tämmöistä alueliigaa. Kyllä, joo, niin on, kyllä. Joo, että kyllä. No, mitenkä ne vuodet siellä vieri, niin miten se, sitten kun se lähti se homma pyörimään, niin minkälaisia ajatuksia siinä oikein? No ensinnäkin oman ammatin ohella
Diskoksen junioripäällikkö, 79 joukkuejohtaja ja työ. Niin yrittäjänä, sähköyrittäjänä. Niin sähköalan yrittäjänä. Niin, tota, niin aika vauhdikasta elämää vuodesta 94 vuoteen 99. Niin. Joo. 5 vuotta. Taisi olla, että voi sanoa, että oltiin maailmalla enempi kuin kotona, että jatkuvasti menossa. Ja, no sittenhän mä joudun rytmittämään sitä elämääni sillä tavalla, että mä olin tavallaan keskiviikkona iltapäivän ja perjantaina iltapäivän tekemässä Diskos juniorien töitä. Koska oli pakko kuitenkin hoitaa perusasiat siihen aikaan, kun oli talossa jo valmennuspäälliköitä oli valmentajat ja kaikki, niin siinä kuului myös olla sitten sovittelemassa asioita tarpeen tulleen ja tällä tavalla. Ja ratkaisin sen asian siten, että olen keskiviikon ja perjantain iltapäivän pöys omasta ammatistani ja teen siellä töitä. Joo, eli siinä on myös vähän, voi sanoa, että taloudellisiakin uhrauksia on jouduttu tämän eteen tekemään, no, eikä varmasti pelkästään rajoitu tähän iltapäivien tekemiseen. Autolla on, laskettiin kerran tuossa yhden autoliikkeen toimitusjohtajan kanssa, että ehkä on autolla ajanut jääkiekon tekijä semmoisen 100 000 kilometriä kaiken kaikkiaan. Niin Ruokosaari vai niin Ruokosaari jäähallin väliä? Niin Ruokosaari jäähallin väliä ja sitten milloin missäkin päin aina oltiin pelireissuilla ja muuta, ne joutui monta kertaa menemään sitten omilla autoilla, kun ei kerinyt ihan poikien mukaan ja muuta, mutta kuitenkin joukkueen johtajan tehtävät hoidettiin silläkin tavalla sitten. Kyllä. Mites ketkä sua on silleen niin jelppinyt siinä, jelppi siinä hommassa silloin aikoinaan, että sä oot nyt jotain nimiä sitä nostanut ja varsinkin Pirko, eli äiti, niin Pirkon nostanut ylöspäin ja muuta, mutta oliko niitä muita sitten? No se ei, siinä ei niin kuin varsinaisesti itse seuran toiminnassa ei ollut mulla semmosia muuta kuin, no valmennuspäällikkönä oli Kemiläinen. Kemiläinen oli silloin ja muitahan meillä ei ollut siis tavallaan Diskos Juniorit ry:ssä muuta kuin Kemiläinen ja Pirkko oli niin kuin palkkalaisena. Ja sitten joukkueelle, mä en tiedä joukkueesta, joukkueethan maksoi varmaan valmentajille jotain sitten, mutta nehän oli joukkueen sisäisiä sopimuksia. Sopimuksia, että ne eivät menneet seuran kautta muuta kuin seuran nimissä tehtiin sopimus joukkueen valmennuksesta. Kyllä. Kyllä. Mitenkäs se siitä sitten, kun se meni eteenpäin ja tämä juttu lähti pierimään, niin tuliko ne lisää toimistolle työntekijöitä vai mentiinkö aina näin pienellä? Aina mentiin näin pienellä ja sitähän saatiin, sehän saatiin niin vauraaksi se toiminta, että siellä oli isojakin firmoja oli sponsoroimassa tätä, muun muassa Kestel tämmöinen puhelinfirma ja muuta, niin nehän oli hyvin suurella rahalla mukana siinä toiminnassa jo, ja meillähän oli niin kuin rahoituspuolella niin vahvaa, että suunniteltiin jo, että teetetään pelipaidat ja ne vuokrataan joukkueelle vuosittain aina tiettyä korvausta vastaan, eli siihen astihan joukkue touhus itse maksoi pelipaitansa, ja sitten, mutta se asia, 2 vai 3 joukkueellista sain niitä pelipaitoja hommattua ennen kuin minun aika tuli täyteen siellä. No, mistä se oikein, mihin se kaikki sitten siinä oli kaikilla? Mä muistan näitä vuosia silleen, että sitten kun itse pelasi siinä ja muuten ja näki sitä touhua, niin oli ihan semmoista vaakalentoa, mutta mihin se kaikki sitten, niin kun, olit sä suunnitellut etukäteen, että sä jäät sitä hommasta pois? No enpä ollut suunnitellut, eli elin vasta niin kuin ensimmäistä 5-vuotiskautta. Mehän tehtiin Pirkon kanssa 5-vuotissuunnitelma, jolla mennään. Ja siitähän tuli vähän reilu 3 vuotta täyteen, kun sitten kerran tultiin Lapin reissulta, hiihtoreissulta pois ja mentiin toimistolle ja huomattiin, että täälläpä nyt onkin sitten näitä sora-ääniä sen verran, että nytpä on kekäläisten aika siirtyä sivuun ja minä jäin. Oli hallituksen kokous tänään, minä lopetin huomenna. Pirkko sanoi hallituksen kokoukseen itsensä irti ja lopetti 2 viikon päästä. Eli ei niin kuin, me ei jääty, kun huomattiin, että meidän aika on täysin, niin me ei jääty sinne niin just lainkaan touhuamaan enää mitään tämmöistä väkisin olemista. Kyllä, kyllä. Mistä näitä sora-ääniä sitten rupesi syntymään? Ei tarvitse kertoa likaisia. Joo.
Mä en pysty sanomaan, mistä ne syntyi. Mulla ei ole mitään tietoa, koska seuralla meni todella hyvin. Ja sekä kiekolla että muuten taloudellisesti. Niin. Ja messumiehet hoiti niin kuin kaikki tämän, tavallaan nämä juoksevat maksut. Heidän tuotoillaan tuettiin, ne kaikki pystyttiin maksamaan. Joukkueet maksoi vain siitä, että ne maksoivat vain pelaamisestaan ja harjoitusvuoroistaan. Siellä ei tätä niin kuin varsinaisen organisaation maksuja ei tullut siihen ollenkaan mukaan. Se tuli kaikki messumiehiltä nämä rahat. Niin justiinsa. Mm. Kuulostaa hivenen erikoiselta, mutta jokuhan siihen vastauksen tietää. No kyllä sen, joo, varmasti siihen joku vastauksen tietää. En halua kommentoida sitä, kyllä minäkin sen tiedän, mutta en halua kommentoida joo. sitä. Ja ei se ole, antaa asioiden olla tässä kuitenkin, kyllä. Mutta kuitenkin se, eikä se nyt aika, siellähän jäi kuitenkin suhteellisen vauras seura, se oli se vuosi 99, ja kyllä. Eikö se nyt aikakin ollut hypätä siitä vaiheessa pois, sitä jääkiekkoa oli tullut, siitä oli varmaan... No. Joo, varmaankin, mutta haastetta olisi ollut kiva jatkaa, kun haaste oli jaloillaan, niin sit olisi ollut hirveän mukava jatkaa. Ja kyllähän se nyt varmaan niin kuin antaa siitä toiminnan vahvuudesta jonkunlaisen kuvan. Olihan mä nyt sentään, Jypille tuli ensimmäinen valmennuspäällikkö ja junioripäällikkö, niin olihan mä haastattelussa. Meitä tuli kolme kaveria siellä, joita vain haastateltiin. Ja mä olin siinä haastattelussa sentään mukana ja Jypin kanssa, Jypillä oli siihen aikaan, Eerikin isä oli siihen aikaan hallituksessa siinä juniori, siellähän ei ollut varsinaista junioriorganisaatiota ollenkaan, vaan se oli niin kuin omana osastonaan vaan siellä, niin veti sitä ja hän haastatteli mua ja meillähän oli niin kuin yhteistoimintasuunnitelmana oli sellainenkin esitys, että tuohon Arelan ihan lähelle tähän näin tuossa, missä on toi Pianorin rengastouhu nyt, niin siihen olisi rakennettu pieni harjoitusjäähalli ja sitten oli nuo arentilat ja nuo tuossa, niin tämä energia, joka siitä vapautuu, niin sillä olisi pyritty lämmittämään näitä kiinteistöjä, mitä tuossa on sitten, olisi niillä lauheilmalla, mikä siitä olisi vapautunut. Niin Ja tätä mietittiin 99. Kyllä. Tässä ollaan oltu vihreän siirtymän edelläkävijöitä. Mä en tiedä, vaikka me ollaan aika kauan, sanotaan näitäkin asioita, joskus vatvottukin tuossa noin ja muuta, mutta niinku, tämmöistä mä en kyllä tätä, en mä tiennyt, että se ihan oikeasti olet käynyt Jypin haastattelussa. Joo, kyllä, minä kävin siellä. Joo, siinä oli isä Koivu ja en muista toista henkilöä, kuka minua haastatteli siinä. Ja tuli, ja Jypin siihen junnupäälliköksi tuli, oli Liigassa valmentajanakin. Mattilan Pete, aivan totta. Oliko se Mattila? Joo. Mattilan Peten toimistohan oli siinä. Petehän tuli toimistoksi siihen, kun me oltiin siinä alakulmassa, niin. Pete oli siinä seinän takana. Että me voitiin huutaa, siinä oli tuo venttiili siinä välissä, niin me huudettiin toiselle venttiilin läpi aina. Kuli asia. Langaton yhteys. Kyllä. Mutta nyt jos mietitään vielä tätä lauhdelämmön talteenottoa, tai lämmön talteenottoa, niin Suolahden jäähalli tai Äänekosken jäähalli niin on nyt mainostaa itseensä, että he käyttää niin kuin ovat energiatehokas niin, jäähalli. No, kyllä. Te olette olleet kyllä jo melko etupellossa kyllä. Tässä niin kuin, hommassa. Oliko siihen siis rahoituskin mietitty siihen? Ei me keritty sillä tavalla sitä asiaa, mutta kun tämmöinen idea heitettiin ilmaan ja tietystihän se nyt sitten, minähän se heitin ilmaan ja Jypihän siitä tietysti syttyi, mutta sehän nyt oli niin alkutekijöissään nimenomaan 99 sitten, kun minun päivät päättyi, niin se sitten jäi siihen se asia. Kyllä, niin. Että sille, että silloin olisi varmaan ollut niin semmoinen otollinen hetki rakentaa semmoinen halli, koska sitä halli, jäätilaa olisi taavittu lisää, harkka oli olemassa ja iso halli ja tikis oli olemassa. Niin. Mutta ei ollut puukia eikä näitä, missä nyt tätä nuorisokiekkoa pelataan ihan lähes päätoimisesti. Kyllähän se katsoo esimerkiksi poikien vuoroja, niin eihän se montaakaan kertaa, ne ei harkkahalliin pääse tuonne. Joo, tai jouvu. Se oli huonossa hapeissa. Varmaan joutuu, ehkä on parempi sana kyllä, aivan oikein. Ihan mielenkiintoisia juttuja. Mitenkä sä siinä vaiheessa, kun jäit pois sieltä, niin tuliko siihen elämään sitten
Siinähän, tuliko se joku tyhjiö sitten, kun olisi touhunut kuitenkin se kiekon parissa niin pitkään? No ei varmaankaan, en mä ainakaan muista muuta kuin sen, että pitkä oli aika ennen kuin ensimmäisen kerran menin kilpahalliin katsomaan peliä. Olisiko ollut 7 vuotta peräti tai joku tämmöinen, että sen verran se niin kuin nappas, sanotaan näin, se poislähtö ja tapa, millä se tehtiin. No ei, joo. Kyllä se ei tue pian paikkaa. Se, jos liigapeleistä puhutaan, niin se oli se. Niin. Sä tulit silloin katsoa, kun mä olin viheltämässä Jyp Blues, oli muistaakseni peli. Se oli ASM tuo bronssimatsi. Niin, mutta siis liigapeliä joo. No, liigapeliä joo, mutta silloin sä olit katsoa, kun mä tuomaroin sen pelin, niin mä huomasin jossain vaiheessa, kun mä katsoin sitä linjalta sinne katsomoon, niin joo. Mä katsoin, että siellähän se pojottaa siinä. Pollarin äidin vieressä istuskelit siellä. Aha, ihmettelit maailmaa siinä. Joo, kyllä. Voi hyvinkin olla, mutta kun tosiaan liigapeliä en käynyt ihan hetkeen katsomassa sen takia. Että... Korjata sitä mikrofonia, nosta vähän ylöspäin siinä. Noniin, no niin. Mites nykyään jääkiekon kanssa, jos 7 vuotta kesti liigapeliin ensimmäistä kertaa meno, niin tällä hetkellä seuraatko kuinka aktiivisesti? Kyllä. Jypin otteita? Jypin otteita ja kaikkea jääkiekkoa, mitä tulee, mutta penkkiurheilijana. Ja sitten tietysti tuolla Puukihallilla vietän tämän nuorimman kekäläisen kanssa sitä aikaa, aina kulettelen häntä ja muuta, mutta seuraan hyvin tarkkaan. Noni. Joka aamu NR-tulokset ja tämmöiset kaikki. Että. Se on oikein. Nyt tänään oli uutisia, Rantanen on kohtuullisessa vauhdissa tällä näkyy hetkellä. Näkyy olevan jo. Viiteen otteluun tehot 7+7. Niin näkyy olevan. Oliko tänäänkin, niin oliko yksi maali ja oliko 3 vai 4 syöttöä? Kolme syöttöä, joo. Mitenkäs muuten niin kuin silleen, että millä silmillä tällä hetkellä katselet diskoksen touhua, koska silloin kun mekin... No silloin kun just niin poika vietiin tuonne, niin tähän tietenkin vietiin diseen silloin, koska diskos. Niin ja nykyisin sitten Jypissä, mutta niin kuin, millä silmin katselet sitten tuossa sitä, koska yksi isähän sanoi tuolla Höntsyn vuorolla, kun mä kävin pelaan Black and Whitein vuorolla, niin Black and Whitein vuorolla, niin yksi sanoi, että isänsä on perustanut tuon juniorit ry siinä ja sitten muut katsoi tälleen, no, että kyllähän se on joo. Niin siitä se itse asiassa idea lähti tähän, että haastellaan sua tänne näin tänään. No mitä nyt kuuluu olen, niin ei ole ainakaan kaikissa ikäluokissa, ei ole joukkuetta ja muuta, että en tiedä yhteistyöstä Jypin kanssa ja muuta, mutta tuntuisi, että tuossa nyt riittäisi kuitenkin 2:een seuraan poikia ihan hyvin, että, ja ehkä olisi, sanotaan, että olisi varmaan parempikin, että olisi esimerkiksi tässä Justuksen ikäluokassa olisi 2 eri seuraa, niin voisi olla ihan hyväkin asia, mutta en tiedä syytä siihen, mutta luulisi, että tuo nyt ei hirveän vaikeaa eikä ihmeellistä olisi ruveta touhuamaan sitä uudestaan, sitä nousua, jos siellä jo kun en vanhemmasta päästä en tiedä mitään, mitä on tuolla ja onko nuoremmassa päässä sitten mitään, ja kyllä minun aikana kun oltiin, niin luistelukoulusta lähdettiin liikkeelle, siellä oli luistelukoulussa vetäjät ja siellä kävi näitä vanhempia poikia, sitten tästä isompia poikia kävi opettelemassa luistelemaan ja katsomassa, että se homma toimii siellä, ja tuotiin ihan pieniä poikia jäälle, mutta mä en tiedä nyt tästä nykyisestä tilanteesta yhtään mitään. Joo, itse asiassa mäkin muistan muuten olleeni niin siellä joskus siellä luistelun jäällä siellä, kun ei saatu ketään muuta, niin yllättäen mulle kolahti nakki aina siihen. Kyllä. Joo, se oli. Kyllä. Samaa mieltä, että sitä on seurannut tuossa, niin varmaan sen 2 joukkueeseen olisi. Ja sitten kun se toinen, kun aika paljon on treenejä, ehkä siellä aika paljon Jypillä on semmoista niin kuin sitä, että on sitä treenaamista paljon, niin sitten tarvittaisiin se toinen vaihtoehto siihen. On ympäristöllä olemassa joukkueita, mutta kun kaupungissakin on pelaajia, ettei tarvitsisi lähteä esimerkiksi Tikkakoskelle ailemaan Vaajakoskelta, niin tosiaan hyvä. Pari kertaa viikossa jää ja kävisi pelaille jotain, olisi joku tämmöinen paikallisliiga tässä, jossa kävisi heittää lättyä. Ja mä oon edelleenkin sitä mieltä, että niistä pelaajista, joista tulee jääkiekkoilijoita, niin niistä tulee joka tapauksessa huolimatta siitä, että mistä ne lähtee liikkeelle. Kyllä se on. Niin se on niin kuin se, että jos ne haluaa tulla jääkiekkoilijaksi, niin joku Kemelikin, niin se halusi tulla jääkiekkoilijaksi, sillä oli jäädytettynä pihaan kaikki, niin se halusi tulla jääkiekkoilijaksi, sitä ei pysty niin kuin mun mielestä mikään estämään. Että niin kuin se on näin se asia. Aivan. Näin se on. No, kyllä. Kyllä. Joo, no mitenkäs tässä näin nyt, niin kun seuraalle nykyään jääkiekko, niin pakko kysyä vielä tämä meidän paikallinen palloseura tässä, niin mitenkäs tämä Jypin tilanne, niin mitenkä tuollaisella kokeneella silmillä, kun olet nähnyt voitotappiot, ylämäät ja alamäät ja
muuta, niin tota, miltä näyttää tällä hetkellä YPin toiminta? Toiminnasta en tiedä, mutta tulos ei varmaankaan ole tota, niin kovinkaan hyvä. Prosessista puhutaan paljon, mutta tota, minusta se prosessi, jos kyllä kai sen pitäisi edetäkin, että se ei vaan jäisi tähän tietylle tasolle jumpaan. Mehän ollaan samassa tilanteessa kuin viime vuonna ja, tota, ja joukkue tietysti rakenteeltaan on pikkusen toisenlainen mitä viime vuonna. Mm-hmm. Joo, kyllä siinä joukkueen rakenteessa ja myöskin kustannuksissa on aika selkeä ero tällä hetkellä, että ainakin omin silmin näen, että kyllä aavistuksen korkeammalla pitää sarjataulukossa olla. Kyllä, kyllä, joo, kyllä. Ja, mutta tota, voisi vielä kysyä tässä näin, meillähän oli, sullahan on kuitenkin siinä se yksi peli on mikään, niin eikö meillä se Diskoksella on virallinen ennätys vielä, kuinka paljon tuo jäähalliin jääkiekko-ottelu otetaan kyllä porukkaan sisään. Niin. Joo, tämä tarina on semmoinen, että tota, rikos on vanhentunut jo. Niin, rikos on vanhentunut, voin sanoa sen. Ja tota, tämähän on SM-sarja karsintapeli, Diskos Kärpät, viimeinen peli. Jäähallissa oli varmaan 6,5-7,000 henkeä. Ja tota, kaikki loppu alkutekijöissään, oli varauduttu ehkä 2000-3000 henkeen. Soitin tutuille makkaramyyjille, tuokaa kaikki mitä löydätte. Tota, sukulaispoika piti tämmöistä, oli karkkirokari, myi näitä pieniä karkkipussia, se ajoi auton pihaan ja alkoi sieltä myymään meidän laskuun, kun ei ollut tota, ei keritty kioskille asti saada touhuja. Ja tota, liput loppu kesken, päälliköt tuli sanomaan mulle pitkä jono pihalla, pääsisään käynyt edessä, että nyt ei voi ottaa enää yhtään ihmisiä sisälle. Mä olin ovimiesten päällikkönä, niin tota, minä sanoin Selkämaan Timolle, että kävelepä sinä Timo tuohon suuntaan ja me ruvetaan myymään niitä lipun kantoja sitten. No. No, ja tota, välillä kun kuuluu kuulutus, että seisoma katsomossa tiivistäkää, että kaikki mahtuu sisälle ja kaikki otettiin sisälle ja touhu meni niin kuin meni, mutta sitten kun kotia päin lähdin ajalle, niin ajattelin, että voi hitto, entäpä jos olisi sattunut jotain. Niin. No, onneksi ei sattunut. Ei sattunut mitään, mutta tota, se on varmasti sen hallin katsoja ennätys. Minäs vuonna tämä karsintapeli pelattiin? Itse en muista. Oliko se 99? Olisiko se ollut 99 vai 98? Joku, joo. No silloin oli. Mun mielestä se on 98 varmaan ollut, kun se oli, mä en ihan varma, että enkä pääse kyllä nyt tarkistamaankaan missään, mutta se oli mun mielestä, olisiko ollut se 98, se oli mun mielestä kirjoitukset oli kesken. Silloin nousi Kärpät liikaa niiden karsintojen perusteella. Kyllä. Mm. Joo. Ja se oli niin lähellä vielä, mä seurasin vierestä oli tasapeli ja oli ihan siinä loppuaikana. Kankaan Pasi oli maalivahdin kanssa nenäkkäin ja tota, surma maali, mutta ei mennyt, että niin lähellä on Diskoksen liikapaikka ollut. Liikahan oli auki vielä silloin, että sinne olisi niin, periaatteessa kyllä päässyt vielä nousemaan kyllä, silloin. Että jos kyllä, kyllä. Ja eikö Diskossa niitä tosiaan aika hyvin rahaa siitä hommasta? Diskot nettos hyvin rahaa, mutta keväällä oli paljon ja syksyllä ei mitään. Eli siitähän alkoi sitten Alamäki seuralla, joka päättyi sitten 2004 vai 2003, niin päättyi sitten konkurssiin. Niin just. Ja siellähän oli sitten niitä, siinä joo, mäkin muistan sitten, kun meillähän, no näitä hirveitä kertoo, mutta siellä oli se osakeauti silloin jossain vaiheessa, niin siellähän no, eräs tuttavu, nimeltä mainitsematon tuttavu, niin hän osti yhden Diskoksen osakkeen itselleen siitä, mutta siellä järjestettiin osakeanti, mutta koskaan ei niin kuin, onko se, että osakeyhtiö ei perustettu, eli se käytännössä se osakeanti, siitä otettiin rahat, mutta osakeyhtiö ei perustettu, niin se oli vähän semmoinen kiikka kolmonen, että siinä vähän sattui ja tapahtui siinä hommassa. Joo, ja tota, siinä vaiheessa, kun tämä asia tuli esille, niin tuota, minuakin siihen pyydettiin, mä olin yhdessä kokouksessakin ja totesin, että kun velat pitäisi ottaa itselleen, eikä mitään muuta ei saa, muuta kuin ne velat sieltä, niin totesin, että tämä ei ole mun paikka sitten enää johtaa mitään jääkiekkoseuraa. Niin justiin, kyllä. Kyllä. Mm. Ai, tos, silloin 2000-luvun siinä alkupuolella sitten pyydettiin vielä takaisin. Joo, kyllä. Mm. No, tästä tulee kyllä koko ajan uutta. Siellähän sattui ne tapahtumia oikein oli, kunnolla tota, sitten. Siellä oli, junioripuolella oli, on varmaan vieläkin
jossakin tekemisissä se kaveri, joka mulle soitti ja sanoi, että lähetkö tämmöiseen hommaan, että jos niin kuin juniorit ottaisi uudelleen tämän edustusjoukkueen niin kuin siipiensä alle ja muuta. Ja kyllä mä sitten totesin siinä vaiheessa, kun kuulin, että mitkä siinä on riskit ja muuta, että rahoituksen kannalta, niin sehän nyt oli mahdoton yhtälö sitten, ja josta nyt, joka nyt ei sitten onneksi toteutunutkaan. No näinpä. Niin, no sitten se tuli se konkurssi ja selkeä D-kiekko tuli siitä, olisiko ollut muutama kausi sen jälkeen? Ja D-kiekko... se on joskus 2004, niin. 2005 ehkä toi D-kiekko sitten niin kuin syntynyt. Joo. Kyllä. Ja sitten mun mielestä, ja sitten Diskoksellahan ei miehissä tainnut edustusjoukkuetta ollakaan. Eikö olihan se Jyp Akatemia sitten? Niin, joo. Ja sitten D-kiekko pelasi sitä 3 niitä aladivisioonia, ja sitten D-kiekkohan eteni sen Suomisarja. Eli siitä lähti niinku kahteen suuntaan. Diskoksesta tuli Jyp Akatemia ja... Kyllä. Joo. Vai semmoista? Joo, kyllä. No on siinä monenlaista ollut sitten. Joo, kyllä se, matkan varrella. Se on yhdenlainen elämän kokemus on pyörittää tämmöistä organisaatiota, mutta paljon se antoi, mutta pikkusen kesken jäi, sanon näin ihan suoraan. No joo, semmoinen kuva ainakin itselle välittyi tästä, että siinä on niin. Kyllä. Ollut mahdollisuudet tehdä vielä vähän lisää. Kyllä, kyllä, ihan taako. Joo, mutta eikä se kuitenkin, vaihtaisitko päivääkään pois? Ei missään tapauksessa, kaikki on kokemusta ja mielenkiintoinen haaste ja hyvä, että tartuin. Mutta kyllä täytyy ensimmäisenä hetkinä sanoa, että kun sulla on kirjoituspöytä ja vaimo ja minä, niin aika lailla yksinäinen olo on, että läppä tästä tekemään juniorit ry:tä. No joo, kyllä siinä oma hommansa varmasti on noilta lähtökohdilta. Kyllä. Ja nyt siellä on tällä hetkellä hommat on ihan niin kuin sillä tavalla, että on organisaatio on kasvanut ja harrastajia paljon. Ja eivät ole enää seminaarimäelläkään tuossa, että Missä ne on? Noilla puukilla siellä ylhäällä se toimisto nykyään. Aha. Siinä ihan sitä näkee siihen jäällä. Siellä ne on. Joo. Siellä ne on. Mites isänpäivänvietto jatkuu tästä näin? Isänpäivänvietto varmaan jatkuu Suomen peliä kattomisella tässä. Pörssisähkön seuraamisella. No joo. Se on oikeastaan semmoinen pakollinen toimenpide tällä hetkellä. Joo, ei tässä mitään. Tämä oli ihan todella mielenkiintoinen haastattelu, kun tässä kuitenkin ei tiennyt itsekään ihan kaikkia, mitä sillä on sattunut ja tapahtunut tuossa, mutta ei mitään. Kiitoksia kekäläisen Jormalle tässä näin ja todella mielenkiintoinen. Tämä oli semmoinen alasarjakatsaus, että nyt jos jengi kuuntelee tai kun jengi kuuntelee tätä, niin näin se Disco Juniorit on lähtenyt niin kuin sitten aikoinaan liikkeelle siellä ja paljon siinä on duunia tehty, mutta eihän se... Me ei mikään mahdotonta. Joo, kyllä. Paljon joutui tekemään ja muuta, mutta ei päivääkään ei tosiaan vaihdettaisi pois tästä asiasta. Ja hyviä muistoja. Ihan varmasti. Kiitoksia vielä minunkin puolesta. Kiitoksia. Tämä oli erittäin mielenkiintoinen tämmöinen valaisu tähän diskoksen menneisyyteen. Ja kyllä mä luulen, että tästä on kiva lähteä kohti Suomen peliä. Me otetaan vielä tähän Tommi seuraavaksi lauteelle ja otetaan pieni pätkä tuosta, pureudutaan vähän syvemmin tähän Jypin edustusjoukkueen tämänhetkiseen tilanteeseen, mutta pitemmittä puhetta, erittäin paljon kiitoksia vielä kerran ja oikein hyvää isänpäivän jatkoa. Oikein hyvää isänpäivän jatkoa, tuossa ollaan, ei mitään muuta. No niin, hyvä, kiitoksia. Otetaan Tommi sisälle. Jep. Kiitos. No niin, morjesta Tommi ja hyvää isänpäivää sulle, vaikka tiedettävästi jälkikasvua ei vielä taida olla. Moro, näin se on. Sitä ei koskaan voi tietää ihan varmaksi, mutta en saanut kyllä yhtään isänpäiväkorttia. No se on jo plussa. Mutta voin kertoa tähän, mulla olisi hauska juttu kerrankin. No anna tulla. Meillä oli tuolla Tikkakoskella kerran semmoinen kaveri, joka oli äärimmäisen kova naistenmies niin kuin omasta. Aina oli koko viikonlopu. Hän oli rakastellut koko viikonloppu ja hyvä, että pystyi kävelemään takaisin sinne komppaniaan. Ja painosanalla omasta mielestä. Omasta mielestään justiinsa. Ja no sillehän piti sitten, kun se kertoi, että olin tuolla oikeasti. Siellä olin Tampereella ja missä se oli ollut. Välillä oli Imatralla ja välillä Kuopiossa. Ja joka viikonloppu meni, niin tehtiin sille se klassikko muuten sitten. Tai itse asiassa mä en ollut siinä mukana, mutta jätkät teki siinä. Mä näin, kun sitä tehtiin. Eli kortti,
jossa sitten, joka lähetettiin, kun se oli ollut jossain, niin joku asui yli Kuopiossa. Se vei Kuopiossa sen postiin se, ja se kortti, merittiin se teksti siihen, ja sitten pistettiin se sisko kirjoittaa se, että se oli naisen käsillä. Onnittelut sinulle, ja tota, niin, nyt on sellainen tilanne, että sain tämän tiedon, ja meillä oli se yksi ilta ja niin poispäin, ja sitten tota, niin lähetettiin se komppania. Sain tietää erään tuttuni kautta, että olet armeijassa, niin että ajattelin lähettää kuitenkin, koska lapsi on ruvennut puhumaan ja niin poispäin, niin tota, paukautti sinne komppanian sinne, ja sitten sitä jaettiin sitä postia siellä, ja se tuli siihen, ja sitten mä en kerinyt näkemään sitä reaktiota, mutta sanoin, että niin valkoista ihmistä ei ole näkynyt koskaan. Sanoin, että ei näy oikeasti ne, jotka on töissä tuolla kirkollakaan, niin ei niin vainaitkaan ei ole niin valkoisia, kun se oli ollut vähän aikaa siinä, ja sitten siellä jätkät, että mitä se, ei tässä mitään, ei tullut mitään pahaa hommaa. Sille oli annettu mököttää siellä 3-4-5 tuntia sille, mutta sitten sille oli paljastettu, koska se näytti siltä, että tämä mielenterveys tipahtaa nyt tosissaan tässä näin. Ja mies oli lähdössä ostamaan oikeasti kartanovolvoa siitä ja isompaa asuntoa, että nyt täytyy ottaa velvollisuus hoitoon. Oliko selvittänyt jo kennelin, mistä kultaisia nouttajia? Niin, ja Volvo on talvirenkaita. Mutta, joo, kyllä se oli mun mielestä, mutta tämä on mun mielestä sellainen klassikko, mikä pitäisi niin tehdä. Täytyy ensi kerran tehdä silleen, että kun ollaan siinä meidän naapurussa, niin naapurin isälle laittaa ympäri Suomea, kun ketä tykyttiin, kun heittää postikorttia menemään isäpäivään ja katsoa sitten aamulla mennä siihen heräilemään siihen 7 aikaan ja mennä siihen terassille katsomaan, missä alkaa valot syttyä ja missä kuuluu huuto siitä, kun ikkuna on auki. Ilkeää keppostelua. Mutta joo, tuossa meillä oli Jorma Kekäläinen, eli Kekäläinen vanhempi. SR. Tai vanhin tällä hetkellä voi sanoa, koska Kekäläisiä on 3 polvessa kiekossa vaikuttamassa. Erittäin hyvä diskoksen tämmöinen katsaushistoriikki saatiin siinä. Ja nyt sitten ruvetaan ruotimaan JYPin prosessia ja nyansseja. Joo, meillä Jormalla oli semmoinen prosessi, mutta käynnissä tuossa äsken, että vaikka hänen poikansa tässä niin kuin on ja joskus jopa käydään samaan aikaan syömässä, muun muassa tuossa muutama tunti sitten tänään, niin se rupesi puhumaan näitä juttuja jotain käymään lävittämästä, älä kerro mitään, että kerro sitten myöhemmin, niin eihän mä helvetti tiennyt puoliakaan nostanut. Mutta sieltäkin oli pakko aina kysyä siellä, että jos sen kuulijoilla tulee just katsojilla, että mitä se on päävinossa oikeasti kuin pieni koiranpentu täällä näin, niin siinä kun kuunteli. Niin tässä oli oikeasti semmoista kamaa, mitä niin kuin ei ollut mitään tietoa, mutta ei tässä ole hirveästi varmaan keskusteltukaan näistä jutuista. Että. Ja näinpä. Niin. Mutta joo, nyt on runkosarjaa pelattu 1/3 pyöreästi. Kyllä. JYPillä taitaa olla tasan 20 peliä. Niin jo. Ja sijoitus toiseksi viimeinen 1 pisteen erotuksella Saipaan, Saipalla joka on pelannut yhden pelin vähemmän. Kyllä. Miten prosessi teidän mielestä etenee? Kumpi haluaa heittää palloa ilmaan ensin? Ottaako Tommi prosessin käsittelyä? Kaivon täältä just sarjataulukkoa samaan aikaan. Niin, eihän toi varmasti ole se, mitä on lähdetty hakemaan. Toisikymmentä taulukossa. Ensimmäinen 3. pelattu. Mutta kyllä mä niinku edelleen on sitä mieltä, se peli, tai no vikat pelit ennen maaottelutaukoa, niin olihan sitä niinku tekemisen meininki. Ja tietyllä tavalla tuo viimeinen, oliko se IPA vastaan vika kotimatsi ennen kuin tauko alkoi? Oli. Ja siinä oli 3. erä, mitä mä sitä kattelin Seemoren kautta, niin olihan siinä niinku aika yhtä päätä, mitä pelattiin. Ja tietyllä tavalla tuossa on vähän huonoa tuuriakin JYPin matkassa. Eihän tosiaan 14 selity pelkästään huonolla tuurilla. Mutta kyllä mä niinku mielenkiinnolla odotan, mitä tapahtuu tuon tauon jälkeen. Sieltä voi tulla aika ärsytetty sakki pelaamaan, jotka haluaa vielä pikkusen todistaa. Ja en mä niinku epäile hetkeäkään, etteikö JYPi tällä kaudella pelaisi pudotuspeleissä. Aika kova. Oh. Mikä se JYPin onko se tavoitetta julkaistu missään vaiheessa? En ole virallista tavoitetta kyllä nähnyt keneltäkään. Enkä kuullu. Ja kyllähän tuossa kuitenkin sekin, että nythän Veinin soppari julkaistiin, niin tietyllä tavalla, hyvä veskari, mutta on se myös indikaattori siitä, että ei tässä vielä löyty hanskoja tiskiin tämänkään kauden osalta. Että jollain lailla onhan siellä niinku paukkuja vielä tähän vuoteen jäljelle, ja haluaisin uskoa, että se realisoituu tässä vielä. No, voi olla, että ei ihan vielä niinku heti tässä joulualla, mutta sanotaanko, että viimeistään kun tammikuun puolelle päästään, niin
kyllä siltä ruvetaan raapimaan pisteitä ja kovaa vauhtia. Joo, Mikko Viitanen tässä jälkimmäisessä vierailussaan sanoikin, että syksyllä on mahdollisuus hankkia joukkueeseen täydennyksiä. Ja nyt tämä Veini Vehviläinen siinä vaiheessa, kun Brynäsistä rupesi huhuja kuulumaan, että Veini on siellä vetelemässä muutakin naruja tiukalle kuin luistimen naruja, niin olin melko varma, että ainakin hänet tämän Jyväskylään pyritään saamaan. Ja onneksi saatiinkin. Meidän vakiokuuntelija B4-lohkosta Hippokselta Mauri, perinteinen pessimisti, otti kuvakaappauksia Veinin viime hetkien torjunnoista ja prosenteista verrattuna meidän Ediin. Ja nehän näytti kohtuu heikoilta 88%, mutta Mauri oli nokkelasti rajannut sen silleen, että ne kärppävuodet ei Veinillä ollut siellä mukana, milloin paukutettiin 92,8 ja 93%. Niin kukkonen otti, sanotaan näin, sen 10% sitä välistä ja polviinsa. Kyllä. Niin näen, että meillä on liigatasolla paras veskari tai yksi parhaista veskareista tällä hetkellä tulossa pelaavaan kokoonpanoon, mutta se, että mitä muu joukkue pystyy tekemään sen eteen, että Veini onnistuu, koska nämä aikaisempi visiitti, minkä hän Jyväskylässä tässä pari vuotta sitten oli, niin eipä siinä paljon puolustuspelaamiselta joukkueen kautta apuja herunut, ja sen takia ne prosentit oli osittain sitä, mitä ne oli. Mutta mielenkiintoinen värväys. Mites, onko Heikillä näihin Jypin kuvioihin sanottavaa? Mä pistän itteni siksi aikaa mutelle, että mä käyn hakemassa itsellenikin puhelimen, kun tää näyttää olevan nyt päivän trendi, että kaikki vaan tuijottaa puhelimia. Nuoret jengi kokoontuu täällä. No, mitenkä se nyt muotoilisi, että me ollaan tehty 45 börsaa, tai ei me olla tehty, minä en ole tehnyt yhtään antaa maalia siellä, mutta Jyppi on tehnyt siellä. Mä oon ollut se kuudes kenttäpelaaja siellä huuattamassa yleisöä. Ja 66 börsaa on tullut omiin. Seuraavaksi eniten päästänyt Saipa, joka on viimeisenä 57 pörsää omi. Niin okei, me tarvitaan tuohon maalivahti, mutta mitenkäs tämä nyt lähtisi sitten oikeamaan tämä homma, koska tällä hetkellä minun pudotuspeliraja on HPK on 27 pongo. Ei todellakaan mitenkään mahdoton. Parilla voitolla tulee, mutta kyllä ne muutkin joukkueet voittaa jotakin tässä. Paikalle 6, Kärpät, 14 pinnaa. Ja tasaisen tappavalla taulukolla, jos me ruvetaan niin kovasti laskemaan tätä hommaa, jos me mennään niin eteenpäin tuossa, niin jos se Jypi rupeaa nyt selkeästi muuttamaan sitä kurssia, niin QS-akki ei ole mitään jakoja. Että voidaan silleen niin tässä vaiheessa jo, ei hirveä funktionpiirtejä tarvii olla, että voisi sanoa, että jos se kurssi muutu rajusti, kyllä, niin silloin ei olla kuuden joukossa. Pudotuspeleihin mä uskon kyllä. Ja sitten kun tuli vannotettua sitä 8-10 sijaa, niin vähän pahasti näyttää siltä, että veikkaus on siellä. Että se 8 on aika tiukilla. Ja mikä koko ajan mua häiritsee tässä ihan älyttömästi semmoinen juttu, että me puhutaan prosessista, joka menee eteenpäin tässä koko ajan. Mutta mihinkä se prosessi on nyt mennyt? Piste per pelitahdilla on prosessia vaan viety eteenpäin tässä näin, ja detaalit on ensimmäisen kerran syksyllä, kun tuli lukkopeli, niin tuli detaalit oli kohillaan siinä, ja sitten seuraavan kerran oli seuraavan voiton jälkeen, detaalit alkaa hiljalleen olemaan kohillaan. Ja sitten tuli 3 voittoa putkeen, kun siinä jossain vaiheessa tuli, eikö tullut? Tuli joo. Joo, niin silloin oli, sitten, no nyt nimittäin tämä peli rupeaa aukeamaan, mutta sitten se taas meni semmoiseksi mössöksi, sen jälkeen taas mietin, että nyt me taas keskitytään tähän prosessiin ja menee, mutta kyllä sen prosessin niin kuin tuossa taas vanhan kekäläinenkin suvun vanhin tällä hetkellä todetaan, että se prosessi pitäisi vähän edetäkin johonkin suuntaan. Että mä odottaisin, että missä vaiheessa lähtee etenemään. 3 sarjaa on menty tässä näin ja edelleenkin. Ja prosessi on pahasti kesken. Ja, no ei Roomaakaan rakennettu päivässä eikä viikossa. Mutta niin kuin se, että niin kuin otetaan tämmöinen niin kuin ammattilaisporukka, laitetaan läjään tässä. Niin missä vaiheessa me saadaan odottaa niitä tuloksia? Mutta sitten jos sä kysyt tämmöisen kysymyksen, niin edelleenkin vastataan siihen, että no meidän prosessi keskeen, meidän pelaajat kaikki uskoo tähän prosessiin ja tässä prosessissa on kaikki, me yhdessä ollaan se prosessissa mukana. Mä väitän semmoisen asian, että jos se olisi joku muu valmentaja kuin Rautakorpi, niin Mono olisi tullut tällä porukalla, mikä tässä on, niin perselle ja isosti jo, sanotaan 2 viikkoa sitten vähän viimeistään. Mä oon tässä samaa mieltä ja tuo, että mitä Tommi sanoi, että varmasti nyt maajoukkue tauon jälkeen tulee ärsytetty Jyp takaisin, toivottavasti tulee, ja mä veikkaan, että siellä on kyllä
Jukka ja Ville jonkunlaista käärmekeittoa yrittäneet keitellä tässä nyt reilun viikon aikana. No, Jerry Turkulaisella on ainakin nyt pelituntumaa, että Jerry tulee luultavasti jatkaa samalla tasolla, millä on tämän alkukaudenkin pelannut, mutta itse toivoisin nyt jo vähän korkeampaa pistekeskiarvoa Jypiltä näkeväni. No, tavallaan joku tuossa, mikä ehkä tällä hetkellä periaatteessa hyökkäyssuuntahan Jyppi on ollut aika pirteä. Ja sieltä niin kuin sanoit, Jerry Turkulainen tällä hetkellä, nyt en katsonut monantena, kun nyt menee pistepörssissä, mutta oli parhaimmillaan toisena. On edelleenkin toisena yhden pisteen päässä Andre Hakulisesta, ja Hakulinen on useamman viikon loukissa, eli Jerry nousee piikkipaikalle melko pian, joo, jos vaan tahti samana jatkuu. Mutta tässä jos katsoo nyt, Jyppihan periaatteessa viien pelin tai viien ottelun tappioputkessa. Siinä yksi risti välissä, että se meni jatkoilla silloin Lappeenrannassa, mutta tappioksi meille lasketaan. Niin se, että tässä kolme viime matsia, niin viisi on tehty omi. Tämä on tullut luntatupaan 15 maalia niin jossa kolmessa pelissä, niin se on vaan yksinkertaisesti liikaa. Ja mä luulen, että se vähän sotki se Suosinkin breikki tai Suosin tippumisesta pois. Kiikastaako sinne nyt, onko se meidän puolustaminen se ongelma? Tuossa vähän tuli semmoinen, että prosessi menee eteenpäin, mutta tulee semmoisia hupsuti huolimattomuusmaaleja sinne sun tänne, mitkä sitten pikkusen tappaa ton tekemisen taso. Esimerkiksi, no just toi Kalpamatsi, se oli toinen, mitä kattelin ihan mielenkiinnolla, että sinähän tultiin niinku rinnalle ja mä en tiedä, mitä tapahtuu. Musta minuuttiin ja se homma niinku puppeloitiin. Se on vähän niin kuin mitä tässä voisi ajatella tässä podcastissa, että yhdellä huonolla vitsillä, mitä me kerrottiin silloin Israelin maajoukkueesta, niin me vesitettiin kokonaan. Joo, juuri näin. Näin kaikki uskovaiset kuulijat hävistystä meidän podcast-yhteisöstä. Niin lähinnä se, että tuossa tuntuu, että sen 60 minuutin sisällä siellä tulee semmoisia niin kuin yhden mustia hetkiä, millä sitten se koko juttu vesittyy. Ja mä edelleen haluaisin olla siinä määrin optimistinen, että tavallaan tuommoinen olisi helposti korjattavissa. Tai helposti ja helposti, mutta korjattavissa oleva asia. Joo, mä oon samaa mieltä tästä mustasta hetkestä, ja se on valitettava tosiasia, että semmoinen tulee joka pelissä jossain vaiheessa. Yleensä se on toisen jälkimmäinen kymppi. Siinä tulee 2-3 maalia vastustajalle. Yhtäkkiä en tiedä, mitä siinä tapahtuu, mikä sen tavallaan sen joukkueen pään sisälle menee, joka antaa mahdollisuuden vastustajan noin vahvasti tulla peliin mukaan. No, elkää nyt ihan oikeasti. Siellä on ukkoja, jotka on Puustine KHL:ssä pelannut, Blatt pelannut KHL:ssä. Sä oot tuolla venäläisten oligarkkien keskellä ansainnut elantos tuossa noin. Niin ei pitäisi hirveästi pökrätä oikeasti päässä mennä tuolla tässä paikallisessa liigassa, että ei pitäisi niinku jännitellä mitenkään. Ja sitten niin eihän tommosia satana leijonaliiga hetkiä voi tulla, että yhdessä rupeaa reppu heilumaan. Vähän sama kuin eilen pelatti Paipilas Jyp Laukaata vastaan. Tuo minuutissa tuli 3 maalia sinne omaan päähän. Tuossa ne rupesi heilumaan ja selkeä ruvettiin mököttämään sinne. Mutta eihän se nyt niinku, kyllähän se nyt semmoinen pitää olla se, niinku se, että otetaan tommosia kavereita, jotka haetaan kokemusta ja turvaa, niin noittehan se pitäisi varmistaa, että ei tule tuommosia hetkiä sinne, että tulee niitä tommosia niinku, että se menee niinku ihan silleen, ihan täysin sekaisin se peli. Eihän se pitäisi olla käytännössä mahdollista ollenkaan tossa, että niinku, onko se nyt, mistä se sitten kiikastaa, niin siihenhän tässä ei ole mitään, mutta kyllähän sulla oikeasti pitäisi olla, kun sulla on niinku useampi 1000 peliä on jumalauta siellä oikeasti kentällä ja on kaiken maailman sarjoja. Että niinku, niin jokuhan tässä nyt on semmoinen perustavaa laatua oleva ongelma, joka ei kannata etsiä niin kuin sitä itse pelaajista tai mistään, vaan sitä, että mikä sillä joukkueessa tällä hetkellä se ydin oikein on. Kyllähän kaikki tulee koko ajan ulospäin, että me uskotaan tähän prosessiin, mutta kun tarpeeksi kauan, kun mäkin hoidan itselleni, että mä oon hoikka, niin mä oon tosissaan, mä näytän omasta mielestäni hoikalta, mutta kun se ei pidä paikkaansa. No, että joku kamera vääristää vaan se. Ja plus 5 kiloa. Kyllä. Mutta se tosiasia on ainakin tuossa, mitä on Puusteli Hockey Cornerin tiimoilta tehnyt pelaajahaastatteluita tuolla ravintola Hurrikaanissa Hippoksella, niin pelaajathan on pääosin ollut kyllä positiivisella fiiliksellä on että tämän prosessin edistymisestä. No, tämä on hyvä juttu, mutta kun, niin, sori kun keskeytin. Mutta tuossa vielä ehkä ihan mielenkiintoinen kulma. Noin pelimiehet, mitä luettelit, Puustinen, Plätti, niin nämä on kaikki hyökkääjiä. Puuttuuko sieltä nyt vielä semmoinen
pakki, joka pitää sen homman läjässä. Tarvittaisiko sinne yksi jonkmani vielä juttelemaan, joka on nähnyt jo kaikki, eikä näin? No, mä oon edelleenkin sitä mieltä, että niinku se pitäisi tulla semmoinen peruspakki, että meillä... Tämä on nyt varmaan, tämä nyt alkaa toistaa, että tämä on ne päiväni murvilla, mutta semmoinen peruspuolustaja, sä pelaat sinne, sä luistelet takaperistä makkaraa, veät sinne, selkeä saatat miehen, sä saat kiekon, taklaat se ukon, laitautat kieko, sä näet tyhjän lavaan siinä 1,5 metrin päässä. Ei se vittu tarvii ampua sinne, ottaa tälleen näin, tehdä silleen, että sä laitat katseharhautuksen silleen, että sä katsot siellä Tyrväisen Tommia, siellä Radio Keski-Suomalaisen suuntaan näin käydä päätä, ja sitten koidat syöttää sinne ristikulmaan sinne siniviivalle tälleen jotain semmoista uskomatonta lättyä, vaan ihan perussyöttö siihen viereen, ja sitten maali eessä, niin mahdollisimman kovaa poikittaista mailaa, vaan lyö selkään niin, että oikeasti välilevyt laulaa. Niin ei, ei siellä ole yhtään semmoista, niin kuin Wimberi, no vähän sinne päin. Kyllähän ne kaikki, niin kuin toi Toppo sanoi, että pitäisi olla hybrideitä nuo pakit. Mutta semmoinen ihan peruspakki, semmoinen, nyt me lähdetään tästä alhaalta liikkeelle, tuossa on tyhjä lapa, syötän tohon, se pistää eteenpäin sen kiekon. Niin onko tämmöistä siellä? No minun mielestä ei. Siellä tuodaan jalalla ylöspäin, no se on okei, nykykiekkoa. Että sen pakin pitää tuoda sitä jalallakin, sitä, jos ei sitä syöttöpaikkaa ole, ja sen jälkeen pyrkiä punaviivan yli. Tai sitten ampua jopa omasta päästä päin sitä maalivahtia ja rakentaa sitä kautta sitä, että se trappi on niin tiukka sinne keskialueella. Mutta niin kuin, kyllä mun mielestä semmoinen peruspuolustava puolustaja olisi nyt se juttu. Tämä maalivahti on semmoinen, se on hyvä, että se tuodaan. Mutta mäpä heitä Ingmolle, että onko tämä nyt vähän semmoinen niin kuin oikeasti, onko tämä nyt vähän sama kuin laitat tämmöiseen ilmastointiteipillä korjaat seksinukeen itsellesi kotiin. Onko tämä nyt semmoinen, että tämä ei välttämättä, me vähän niin kuin laitetaan laastari siihen paikkaan ja se ei ole välttämättä se oikea paikka. Että niin kuin, kyllähän eri koppia ottaa siellä, mutta kun tuleeko ne liian helposti ne maalit siihen, koska ne on iso maalimäärä, niin johtuuhan se jostain muusta kuin pelkästä maalivahista. Kyllä johtuu, joo, ja minä näen siinä, näen sen. Tommi tarttu tähän äskeiseen mielikuvaan selkeästi. Jätetään Tommi hetkeksi haaveilemaan siitä, mutta... Mietin vaan, että siis toi sattui kuulostavan tosi hyvältä jollekin, että ilmastointiteipillä korjattu seksinukki. Suun naama, ja laitetaan tuolla. Se on niinku täydellinen. Niin pää korjataan ronttinaamarilla siitä. Kyllä, joo, mutta kyllä mä näen, että osa niistä maaleista menee selkeästi tämän puolustuksellisen... En mä tiedä, onko se sitten... Oman pään puolustuspelaaminen, viisikkopuolustus, mistä se sitten kiikastaa, mutta sinne vähän ehkä turhaan helposti sinne Jypin maalille pääsee niitä maalipaikkoja syntymään. Ja se, että paljonhan on spekulaatio käynyt, mikä on Edin pelikunto, katsomosta kuuluu, että siellä on silmin nähden ollut vaikeuksia nousta jäästä. Mä en ole itse huomannut sitä. Mun mielestä Edi on pelannut ihan hyviä pelejä, mutta... Jos Veini nyt tulee sitten, tai kun Veini tulee nyt, se on varmistunut, niin minkälaisia rakoa Veini sitten heitetään, kuinka pitkään, jos Edillä on jotain loukkaantumista, niin onko Edi sitten pitemmällä huililla ja pelotetaan sitten Veiniä ja Leinosta maalivahti kaksikkona, ok, Leinonen on erittäin hyvä maalivahti. Edelleen mä näen, että sitä puolustuspelaamista pitää vaan parantaa, jotta se maalivahtipelikin nousisi sieltä vähän. Veini on semmoinen maalivahti, että se pystyy voittamaan yhden pelin tai kaksi peliä kaudessa ihan pelkästään omilla erinomaisuuksillaan, mutta ei se joka peliä pysty voittamaan. Niin. Mä siis, onhan tää nyt vähän sitten, no sitten meillä on 4 maalivahti. Sitten meillä on Parkkinen, no hänen tilannetta ei kannata nyt edes puhia. Sitten on Leinonen, sitten on Veini Vehviläinen ja sitten on Edi. Niin hevosmiesten tiedotoimisto tietää, tai olisi hevoshenkilöiden nykyään. Hevos-sis-henkilöiden, hevoskiveksellisten. Ei koodullisten tiedotoimisto sanoo, että siellä olisi ollut koko kauden jotain pientä loukkia. Nämähän nyt on tietenkin niitä taas sitä kuuluisia huhuja. Mutta olihan se pari viikkoa tuossa pois käytännössä rivistä. Ja ei ollut peleissä ollenkaan. Voihan se olla se flunssakin, mutta kyllähän on yleensä aika hyvät dropit on tempastu, että niin siellä on C-vitamiinia sen verran lyöty kaverille, että ne aika äkkiä on tullut sieltä. Mutta niin kuin, mä vähän sitä mietin sitä Veini-Vehviläistäkin tässä, että onko tämä nyt sitten, kun se, onko tämä nyt vähän niin kuin, että laitetaan laastari tuohon autorenkaan paikkuunsa. Niin, kyllä mä en... Mä vähän pahoin pelkään sitä, että jos yritetään tällä pelkästään Veinin rekryllä paikata tätä joukkueen niin tappioprosenttia tai kääntää sitä
niin kuin posin plussan puolelle, niin ei se välttämättä ole se oikea korjausliike. No, ei toivota, että se on oikea korjausliike. Edelleenkin toivotaan sitä, mutta kun sitten tässä on just se, että pitäisikö sitä nyt vähän muuttaa siitä. Ja sitten meillähän on kuitenkin semmoisia juttuja sillä menossa, että se plätti on nyt ollut, eihän se ole pukenutkaan viimeiseen kuinka monen peliin. Sieltä on pari peliä ollut. On ollut jo sitten, niin kun se on pelannut laita hyökkäänä siellä. Niin mikä tässä nyt on sitten niin kuin se ydin siinä jutussa, että kun Wiedgreni pelaa keskellä. Perttu on keupassa, Pertulle ei anneta mahdollisuutta niin kuin esiintyä niin missään pelissä, yhdessäkään liigapelissä. Miten se Perttu on pelannut keupassa? No se on pelannut helvetin hyvin. No. Sehän tässä nyt on se justi, että se olisi niin kuin semmoinen nuori jätkä, voisi tuoda se nuori jätkä sinne hyökkäämään. Mun mielestä Wiedgreni on pelannut huonommin siinä keskellä kuin laajassa. Ja sitten se, niin kuin, että ne tarvitsisi nyt, niin kuin sinne tarvitaan siis yksi pakki ja yksi oikeasti hyvä keskushyökkääjä, niin minkä takia niille ei anneta mahdollisuutta nyt sitten niin kuin Pertulle ja niin kuin, olisiko se nyt muita pakkeja ottaa tuosta reservistä? No on nämä yhdet veljekset, nämä kaksospojat. Niin Koskelan veljekset. Koskelan veljekset, pitäisikö se toinen tuoda se pakki niistä, mä en nyt muista ikinä kumpi se on. Valtteri taitaa olla pakki. No näin muistelisin ja kanssa. Ja Santeri oli hyökkääjä, kyllä. Niin pitäisikö ne nyt sitten tuoda takaisin ja antaa mahdollisuus? Kakkonen oli pois. Koko alkukauden kävi Jokipojissa keupassa ja ties missä pelaamassa. Niin sen jälkeen, kun mies tuli takaisin, niin pelannut helvetin hyvin. No näin, näin niin, minunkin niin, että niin kuin pitäisi antaa nyt tämän mahdollisuuksia, koska ette sä nyt mitään mene, sä oot toiseksi viimeisenä sarjassa. Että kyllähän nyt pitää ruveta voittamaan, mutta pitäähän se jostain kaivaa se juttu tähän muuta kuin se, että ostetaan uusi maalivahti tuohon noin. Ja istutetaan viltissä tuommoista muutamalta, koska en mä usko, että plätti on tullut siihen niin, että hei, antakaa 25 tonnia silleen, että mä saan niinku dieseliä tuohon Volvoon, niin tuohon Jyväskylä-Tampereen välille, ja jos mailaviititään antaa vielä sitten, ja sitten niin, no CCM vanhemman mallin luistimet, sillä on ne valkoiset, tyylikäät luistimet, niin jos niillä mä pärjään tämän kukaan, ei varmaan ole. Ei taatusti ole, se on totta. Se, mikä nyt Veinin kiinnityksessä oli erittäin iso plussa, on se, että se oli 3-vuotinen kiinnitys. Kyllä. Ja toinen, mikä nosti tietysti uskottavuutta tälle prosessille, ei pelkästään nyt puhuta negaa, vaan annetaan vähän posiakin välillä, niin Jerryn 3 vuoden soppari. No nämä on mahtavia juttuja. Niin tässä nyt rakennetaan oikeasti sitä uskoa sinne tulevaan ja kiinnitetään avaan pelaajia pidemmäksi aikaa. Koska nyt voi Jerrystä sanoa, että hän todellakin tulee olemaan uuden Jypin avainpelaaja. Samoin kuin Veini Vehviläinen varmasti. Vähän on kyllä skeptinen sen suhteen, että tuossa nyt kun Jerry pääsee vähän maajoukkueen matkaan, niin ihmettelen kyllä kovasti, jos Jyväskylässä pelaa. On sillä varmaan se ulkomaan, mä veikkaan, että silloin se ulkomaan. Oli siinä optiot, joo. Ensimmäinen vuosi oli ilman ulkomaan optioa ja kahdella jälkimmäisellä oli muistaakseni ulkomaan optio. Oliko näin? Oliko noin? Joku viisampi voi vaikka jatkoaikaan laittaa. Me ei sitä lueta, emme sitä siellä saa kuulla, mutta ehkä tuolla Harrisin tiskillä heikille sitten kertoo. Harrisin tiskillä tulee tai teidän pelissä taas tulee joku haukkumaan sinne. Mä kyllä vähän käsitin siihen malliin, että siinä optio olisi ollut jo ensi kaudesta paukata ulkomaille. Jos no, mutta silti, niin, okei, no se Veini on laitettu sinne, mutta niin kuin, no, tämä nyt alkaa olemaan sen, mitä me maalailtiin silloin kesällä siinä, niin Rikun terassilla. Siinä jaksossa on sitä, minäkö se taisin sanoa siinä, että niin, onko tämä nyt sitten semmoinen homma, että me rakennetaan sitä joukkuetta tulevaisuuteen, että tämä on tämmöinen niin sanottu hengähdyskausi, että nyt jos joukkueen rakenne pysyy samana, niin sitten seuraavalla kaudella tulee hyvää. Niin jos me tohon kommenttiin vedetään, niin silloinhan me ollaan ihan hyvällä. Meillä on Veini Vehviläinen siellä, meillä on hyvä maali, mutta meillä on ykköshyökkääjä. Nyt me tarvitaan sitten niin kuin lisää porukkaa siihen ympärille. Onko tämä nyt sitten kuuluisa, jos viime kaudella oli vähän niin kuin ohikausi, niin että kerättiin, niin kuin ladattiin vähän akkuja ja hankittiin siihen tämmöinen, no se Karua sanoi sille Jususta, että se palkintokausi tuohon noin, että pääsee sitä liikaa valmentamaan. Mutta niin kuin, oliko tämä nyt sitten semmoinen, että tämä kausi on myös semmoinen kehityskausi ja puhutaan vaan prosessissa, mutta se katse on tuolla kaudella 2024-2025. Näinkin se voi olla, että tässä tämä kausi ei haita vielä urheilullista riemujuhlaa, menestystä, vaan tehdään tässä nyt tämmöisiä prosessitaleja. Etitään niitä pelaajia, ketkä voitaisiin kiinnittää pidemmäksi aikaa. Ja nyt kun tästä katon, niin Jypi ja Jerry Turkulainen ovat sopineet 3-vuotisesta sopparista sopimuksen 2 viimeistä kautta. 24, 25 ja 25-26 koskee ulkomaan. Okay. Eli ainakin ensi kaudella Jerry vielä nähdään Jypissä, mikä on hieno juttu. Kyllä. Eli onko tässä nyt sitten se, että
tässä vaiheessa Rautakorpi on laskenut tiimeinensä. Meillä on 20 pistettä nyt, me rakennetaan ensi kautta. Mutta se ei tue sitä, että ei ole nähty rotaatiossa enää, ei ole nähty rotaatiossa mitään Keupon pelaajia eikä mitään muuta, vaan nyt veitään näillä vanhoilla hevosilla edelleenkin koko ajan. Siellä on kaikki pelannut kohta sentterinä. Ne tuolla janokkaisiin pakkeihin ei ole tullut vielä puhelua, että tota, niin lauantaan vuorolle tulkaa joku pelaa tänne vittu sentteriä kolmoskenttään. Kaikki muut siinä on ollut jo. Joo, kyllä mä näkisin näin, että jos haettaisiin tämmöistä tulevaisuuden, tai vaikka nyt katsotaan ensi kautta, niin sinne näitä runkopelaajien etsintää, niin olisihan tämä rotaatio varmaan lähtenyt jo pyörimään. Sieltä olisi nostettu Keupasta sitten nämä JYP-sopimuksen alla olevat vesselit kukin vuorollaan käymään, ja mun mielestä olisi ihan ansaittua sieltä päästä välillä. Hyviä otteita on jätkät esittänyt mestistasolla. Niin, niin pakko ottaa vielä kiinnittää, onko oikeasti semmoinen kuin janokkaat pakit? Joo, lauantai-aamuna 8.9. tätä Bugilla. Joo, joo. Siinä on kutsuttu, Jerry Kurtulalla Turkulainenkin kutsuttiin tota, sopimuksen julkistamisen jälkeen. Mä sanoin, että mä tuun 8 aikaa ottaa sitä kyytiin aamulla, kun mä haastattelin siinä Hurrikaanista. Mutta se ei jaksa huomenna aamulla, mutta se lupasi nyt niin kuin tälle lauantaille tulla sinne, mutta se peruutti se vuoro, kun toista maalivahtia. Niivoren Lassa laittoi itse liian myöhään sisälle sinne, niin janokkaat pakit. Niin, ja Jerry on nyt Turussa sutimassa. Tuskin se olisi. No olisi se aamusta kerinnyt vielä Turkuun. Aa, vielä. Että, niin. Vähän, niin, vähän laittaa. Voisi sanoa, että paina poika laitaa, niin sitä laittaa tuohon noin. Onko, onko niin leukkaksi mennyt, että ei se olisi tullut maali vaikka tulla sitten teidän vuorolle? Eikö niin vuoden Lasse ei tullut kato maali vielä, mutta niin, se olisi se voinut varmaan sinne maaliinkin tulla, tai eikä sekin olisi onnittunut. Onhan kuitenkin janokkailla pakeilla, niin onhan se nyt niin vauhtia siinä. Ja vaarallisia tilanteita, niitä se vaikka että Jerry eniten sinne peilin. Ja mutta takaisin tähän JYP:iin, niin, niin kuin, mikä tämä, missä me nyt mennään? Kun mä en oikein, sitten kun sitä Niemistäkin haastatellaan tuossa, niin eihän me saa sitä koskaan oikein mitään irti. Riku on sanonut jotain hyvää joku pelaan kasvattamisen, mutta sitten niin tämä joukkueen tilanne. Kerran sanoi, nyt oltiin Blackstagella, niin Nieminen tokaisi, että me tarvittaisiin vähän pisteitä tässä. Se on ainut kerta, kun on viitattu pisteisiin, selkeästi tarvitaan pisteitä nyt, että nyt me tarvittaisiin pisteitä. Niin kuin, kertokaa mulle Len 1 ja Len 2, eli Len, kerro mulle Len. No, minä en ainakaan huomannut, että olisi tullut JYPin organisaation tasolta, on se sitten valmentaja tai urheilutoimenjohtaja tai toimitusjohtaja, hallituksen puheenjohtaja, kuka tahansa, minkäänlaista kommenttia tai selvitystä tai edes haastattelua, että missä mennään ja miksi nyt mennään tässä. Se olisi varmaan, veikkaan, että tuo suuri yleisö olisi siitä erittäin kiinnostunut, olisi sitten Radio Keskisuomalainen ja Tommin lauantai pöhinet vai tuota, Kiekkoradio tai Keskisuomalaisen lehtihaastattelu, mikä vaan, mutta tuota, minun mielestä voitaisiin joukkueen toimihenkilöiden puolelta tätä tilannetta vähän taas valottaa, koska kyllä se jupina tuolla hallissa rupeaa olemaan jo aika moista, kun niitä voittoja ei tule päinvastoin, ne mustat hetket aina aiheuttaa sitten niitä tuota, pistemenetyksiä. Ja niin, antakaa nyt tämä isänpäivänä vielä anteeksi tässä näin, niin me oltiin syömässä päivällä, niin alkuruokapöytä, ihan timanttia, pääruoka, from ass. Niin pikkusen on äksymöksy nyt on tässä näin, mutta tota, niin, Rautakorven nuo tota, niin, nämä lehdistötilaisuudetkin. Niin ne on kun varmaan semmoinen, tuolla Vierumailla on ollut joku kurssi nyt ihan oikeasti, missä siellä on käyty, että miten tämä menee. No, meillä on hyvin prosessi etenee tässä, meillä on ihan selkeitä pieniä semmoisia juttuja tulee, että maalipaikkoja luodaan, mutta ei mene niin kuin millään sisälle. Okei, se on totta. Joo. Maaleja menee pikkusen, se on omi. Mutta kun tämä prosessi etenee koko ajan, tämä prosessi on nyt niin kuin hyvällä mallilla ja tulee tässä näin. Ja ihan selkeitä onnistumisia on tullut tietyille pelaajia ja Vieru on pelannut hyvin ja tuli ja mahtava homma. Niin on tätä luokkaa siinä. No kuulostaa kieltämättä siltä, että ne olisi voinut kirjoittaa kaikki jo etukäteen tuossa niin kuin kausi alkoi. Että niin, se, kun mä olisin ottanut vähän pikkusen tuleen palavampaa pientä analyysiä, mutta kun kaikki on sitä, että nyt mennään ja muuta. Se on hyvä, että tulee sitä posia. Mutta sitten kun ei, mä oon insinööri, niin oikeasti mä katson tälleen näin niin toiseksi viimeisessä sarjataulutuksessa. Ja edelleenkin se prosessi on hyvällä mallilla. Joo, ei, numerot ei kerro nyt meille ihan kaikkea. Ei se, ja sitten niin kuin vaikka hän sitten pelaajia, niin se on hyvä, että ne uskotaan siihen asiaan. Ja
täytyy uskoa siihen asiaan. Mutta missä se joukkue nyt menee siinä? Että ei se auta siitä, että mä voin sanoa, että se on edelleenkin se mun laihutuskuri, joka alkaa taas huomenna. Se prosessihan edennyt jo tässä näin viimeiset vittu 43 vuotta. Niin, siitä vaiheessa kun kohdusta pomppasin pellolle. Niin, se on niin kuin, koko ajan tämä homma, niin kuin, aina on prosessi on nyt nämä prosessidetailit näyttää siltä. Eikä se miksikään nyt on muuttunut tässä 20 pelin aikana. Tai on se varmaan kehittynyt, mutta on varmaan muutkin joukkueet mennyt eteenpäin se hommassa. Se oli ihan mielenkiintoinen. En tiedä, kuuntelitteko Hurrikaanin pyöriteissä, kun Jukka Rautakorppi kävi siellä juttelemassa. En ole vielä kerennyt kuuntelua. Tuo on muuten limahtanut äikäläiseltä täysin ohi. Kilpailevaa podcastia. No joo. Vein kuulkaa oman kuulijan klikkaukseni sinnekin podcastiin. Se oli oikeasti tosi mielenkiintoista juttua. Siinä esimerkiksi, tai niin kuin, mistä mä itse tykkäsin siinä, kyllä sieltä niin kuin paistaa mun mielestä rivien välistä ja voi olla, että mä tulkitsin sitä myös väärin. Mm. Mutta tavallaan mitä se Rautakorpi puhuu esimerkiksi siitä tosissaan olemisesta ja mitä hän tärsyttää välillä, kun tämä puuka tärsyttää, mutta semmoisia hetkiä, että kun eihän tämä ole kuin jääkiekkoa, niin tavallaan just siinä hetkessä, kun sä oot ammattilaisena ja hyppäät sinne askiin, niin sulla maksetaan siitä. Niin, sulla ei ole mitään muuta tärkeämpää kuin se jääkiekko just sillä hetkellä. Ja se on ihan totta, että sitten varmaan sen jälkeen tulee niin kuin paljon tärkeämpiä asioita kuin jääkiekko tässä maailmassa, mutta just tavallaan se sun hetki. Tai nyt kun me ollaan tässä, niin eihän meillä ole mitään tärkeämpää kuin tämä podcasti tällä hetkellä. No, FC Aanuksella alkaa sählyvuoro 40 minuutin päästä. Kyllä. Ja se on tärkeintä siinä kohtaa, kun se alkaa. Että tavallaan ei ole semmoista sanaa, että tämä on vaan jääkiekkoa. Tai heti jos joku sen sanoo, niin se vähän vesittää. Se ei ole tavallaan semmoinen, minkä taakse voisi mennä piiloon. Ei voi mennä, koska tämähän nostan meidän edellisen jakson vieraan Toppo Nättisen. Kyllä. Topi lopetti jääkiekon osittain sen takia, että se näytteli niin suurta osaa hänen elämästään, että se vaikutti kaikkeen muuhun. Silloin kun pelataan SM-liiga-joukkueessa jääkiekkoa, niin silloin se jääkiekko on se, mikä tulee ensimmäisenä. Minä näkisin tämän asian näin. En minäkään voi päivätöitäni tehdä niin, että tämä on vaan päivätyötä. Juuri näin. Mutta tämä on erittäin hyvä pointti. Hyvä, että sä oot kuunnellut sitä. Kuulkaa muutkin Hurrikaanin pyörteissä. Jätkä tekee hyvää duunia. Mä kuuntelin, että mä tsekkaan tuon jakso ihan varmasti. Mulle tuli mieleen se, että koska Rautakorven joukkueet on yleensä ollut aika kovia puolustamaan. Ja nyt meillä puolustus tässä onti. Ja on Rautakorpi on vanha liitto. Rautakorpi, onko valmentanut tämmöistä nykynuorta joukkuetta, missä on nykynuoria pelaajia pois lukien plättiä, no Puustinenkin voidaan siihen samaan katraaseen vetää tässä. Niin onko se koskaan valmentanut semmoista, niin kun, jos niin kun katsoo tätä yleistä maailman tilannetta esimerkiksi tällä hetkellä, niin kuin se, että minkälaista jengiä esimerkiksi on niin kun töissä, niin eihän tämä työ ole semmoinen niin kun maailman tärkeä asia heillekään. Ja onko se sitoutuminen sitten, että onko Rautakorvella nyt semmoinen, että tämä on foliohattokamaa, mutta onko Rautakorvella nyt semmoinen ongelma siinä, että hän ei saa sitä joukkuetta pelaamaan, no varmaan ei saa pelaamaan, mutta sitten ne, niin kuin ne pelaajat, ne ajattelee sen homman semmoisena vähän niin kuin nykynuoret esimerkiksi tämän työn, että okei, mulla on pätkäsopimus, mitä sitten? Aikaisemmin se oli se, että pitää olla vakkariduuni välittömästi ja sitten ostetaan asunto ja tehdään 94 lasta. Ja sen jälkeen niin tulee semmoinen aamupala isänpäivänä, että ei ole tosikaan. Että niin joo, sänkyy tulee silleen, että onko se sänky menee halki, kun se syö. Niin mutta niin kuin se, että onko Rautakorvalla just semmoinen juttu nyt siinä, että niin on ruoriin pelaajia, ei saa otetta. Uskaltaisiko sanoa tämmöisen ääneen tässä näin? Että se välttämättä, niin sitten kun se tulee semmoinen tietty äijä, mä siis tuon sen pöytään, niin sitten tämmöinen joku nykynuori sanoo siinä, vähän niin kuin mä rupein kuuntelemaan jos jotain 20 juttuja tuossa 17-vuotiaiden juttuja, mutta ei jumala, tästä tulee yhtään mitään. Nyökkäile vaan sivussa ja en heitä mitään, tietää setämieskommenttia. Voiko olla näin? Pitäisikö olla Jypillä modernimpi valmentaja tähän hommaan? Siellä on myös konservatiivinen vanha äijä Ville Nieminen. Ja sitten siellä on Pönö Heiskanen, joka on tämmöistä nuorempaa sukupolvea tässä näin, mutta hän on kolmosvalmentaja selkeästi. Onko johtohahmo liian tämmöinen konservatiivisen valmennuksen kannattaja, joka ei vaan nykynuorisolle yksinkertaisesti toimi? Tuo oli kyllä mielenkiintoinen teoria. Niin, tosta me varmaan sitten kuullaan jälkeenpäin. Tästä niin kun päästään analysoimaan tilsimään, koska kukaan sitä ei varmasti sano ääneen. Niin, paitsi.
ensimmäisenä. Niin. Ei kikekään. Eiku, siis, mutta miettikääpä, semmoinen käppi on tässä näin se, että jos nykynuorissa silleen kaikki kunnia, silloin, tämä on niin hyvä jengiä, mutta ei se ole enää samanlaista kuin meillä on ollut silloin joskus. Silloin kun Rautakorpi kerrotaan, että vuonna 95-96, niin silloin liigapelaajatkin oli keskimäärin tuli silloin tietysti A-junnuihin, mutta sitten tuli kolmekymppisenä. A-junnuista noustiin liikaa, oli vähemmän joukkueita. Niin sitten nämä nykynuoret, niin siinä käytiin sivussa myös koulujakin silloin aikoinaan. Että siinähän niin kuin aika monet kävi lukio ja siellä niin kuin joku saattoi jopa niin kuin päiväammatikin tehdä. Eihän ne nykyään, ne saattaa just lukion käydä. Tai sitten ei ole mitään kouluja sielläkin. Mutta onko se niin kuin liian semmoinen, että se on liian semmoinen konservatiivinen valmennustyyli tuohon nykynuorelle, että ne ei saa niin kuin siihen otetta. Että okei, osa ottaa se itselleen siihen ja pitää. Se on okei, se on Rautakorpi, että se on täällä ja se on niin kuin se the king ja se valmentaja, niin kuin se kuuluu olla. Vai pitäisikö se olla sitten toisaalta semmoinen enemmän jusumainen, semmoinen äijä, jonka sä voit kutsua tuonne saunailtaan? Koska mä epäilen sitä, että sä et ole Rautakorpeen ensimmäisenä kutsumassa sun saunailtaan tuonne noin, mutta jusun sä voit ottaa sinne. Hmm. Se laskeutuu samalle tasolle. Pitäisikö sun enemmän olla kuin nykyjohtajien, nuorten johtajien, niin enemmän semmoinen, joka on samalla tasolla niiden pelaajien kanssa, eikä semmoinen autoritäärinen vanha patruna, joka omistaa sen sahan siellä jossain Kouvolan yläpuolella ja polttelee pitkään oikeasti semmoista niin kuin HK-sinihoa, mutta vauvajalanpauksesta sikaria vetelee siellä ja tupruttelee silleen, että oikeasti ovesta enää pellulle. Kyllä. Onko pointti löytyy tästäkin ja se, että tämähän voi olla mahdollista, täysin mahdollista. Kyllä. Mutta sitten taas kun katsotaan pelaajistoa, siellä on Robi C-rinnassa, minun mielestä pystyy tuomaan koppiin niin kuin omalla presenssillään ja kokemuksellaan ja varmasti pärjää Rautakorven ja Niemisen kanssa hyvin, niin Robin ja muun kapteeniston mukaan luettuna sitten tietysti vanhemmat pelaajat, ketä sieltä löytyy, Putia ja muita, niin pitäisi kyllä nämä nuoremmat pelaajat saada tavallaan uskoon se Jukan agenda ilman, että siellä tulisi tämmöistä ristiriitaa tai erilaisia näkökulmia tähän, että kuinka tätä asiaa pitää ruveta toteuttamaan. En tiedä. Aika mielenkiintoinen juttu. Mieti, jos sulla on työpaikka, sulla on siinä pari vanhempaa valtiomiestä, siinä on yksi esimies, vaikka mietitään silleen, sulla on vanhempi kaveri siinä. Ja sitten sulla on oikein semmoinen johtoryhmä, jossa on semmoisia 4,500-vuotiaita, kaksi semmoista Itämaan tietä ja tuolta mesopotamialaista kylästä, jotka niinku vetää sitä kioskia siinä. Niin vaikka siinä on suoratin välissä, niin minkälainen se suoratin täytyy olla ihan helvetin hyvä, että se pysyy se koko paketti niin kuin läjässä koko ajan siinä. Voiko se olla, että se menee silleen, että se on kuppi kunnistunut se joukkue nyt tälleen näin, että siellä on se nuorten porukka, sitten on se porukka, jotka dikkaa, ja sitten siellä on niin kuin se porukka, joka on se ydinporukka, mikä on siellä sitten, ne on sitä Rautakorvi-jengiä. Se on niin kuin mennyt semmoiseksi, niin kuin, koska kyllähän niin kuin normaali työpaikallekin käy tämmöinen näin. Joo, ja aika helpostikin käy. Pitäisikö tähän konsultti? Niin. 150 tunti, toiminimi Heikki H-Kekäläinen, H-Kekäläinen, niin pitäisikö nyt lähteä tuossa ja lähteä ydintä kyntämään? Jos tämä toiminimi tarvii erityisneuvonantaja, niin minä olen vapailla markkinoilla. Hoki-Jokinen toiminimi, lähden kyllä laskuttaa mielelläni. Valtavalla kultaketjulla, semmoinen mikä roikkuu ja tukka kammattu taakse. Sinne antamaan rakentavia rakkauden rakennuspalikoita, millä sitten saadaan hiottua nuo kulmat yhteen. No en mä mikään Juhani Tamminen mä jäin tuohon omaan ajatukseni ihan oikeasti kiinni, että voisiko, niinku, onko tässä mitään järkeä? Mutta tavallaan siis yksi semmoinen vielä niinku, taas tämmöinen viiden miehen kulma, mikä mä kiinnostaa, kun ei noista kuppikunnistakaan muusta. Oikeasti mitä mekin tuosta joukkoista tällä hetkellä nähdään tai saadaan irti, niin on se mitä me nähdään, kun ne on jäällä. Tai eihän en mä oisko teistäkään kukaan käynyt katsomassa treenejä tällä kaudella. Ei varmaan. Oon mä käynyt katsomaan. Ootko? Oon käynyt syömässä monta kertaa, niin käynyt katsomaan sitä ovella sitä touhua. No, miltä siellä on näyttänyt? Kato, mitä mä ehkä olen tässä takaa on se, että tänäänkin on NFL-sunnuntai ja mä oon vannoutunut NFL-fani. Niin. Niin siellähän HB on pyörittänyt monta vuotta. Siinä on siis sarja Hard Knocks, jossa sitä tehtiin NHL:ssäkin jossain vaiheessa, mutta siinä mennään jonkun jengin mukaan ja siellä on kuvausryhmä, joka kuvaa sitä touhua. Nyt kun sekin puhut, että tulee näitä nykynuoreja, tiedätkö, räplää kännykkää ja puhuu TikTokia ja kaiken maailman Snapchattia,
Niin miten näitä ei vielä yhdistää? Sieltä saisi semmoisia pikkutilsimispaloja. Miksei liikassa tehdä vielä tämmöistä jotain dokumenttia? Se voisi olla mistä vaan jengistä. Mä veikkaan, että kuka vaan voisi lähteä siihen mukaan. Ei varmastikaan koko kauden ajaksi. Se oli itse asiassa road to... Tohon, kun ne pelasivat niitä ulkootteluita silloin NHL:ssä. Niin. Isoja matseja, niin se oli tavallaan niin kuin road to, ja mikä sen pelin nimi olikaan. Ja siinä ainakin yhden pätkän mä oon kattonut joskus Flyersia. Niiden matkassa oltiin kopissa ja siinä päästiin aika lähelle tuijottamaan sitä touhua. En tiedä kuinka innossa ne pelaat, mutta siitä oli ehkä jonkunnäköisen korvauksen siitä saanut silloin HBOlta. Mutta tavallaan tossakin olisi ollut mun mielestä hauska kulma, että esimerkiksi, no nyt Toppo kävitti jututtamassa, niin siinähän on sille saman tien semmoinen bisnes, se tuntee sen kulttuurin, se on ollut elänyt sitä koppia, niin. Mitä saa kuvata, mitä ei saa kuvata, miten sitä saisi tehtyä, niin kyllä kuulkaa meilläkin olisi vähän toiseen malliin lihaa täällä, mitä louskuttaa eteenpäin siitä, että kuppi kunnittuuko se, koska siitähän sen näkee, onko siellä samat porukat. Niin, siis, niin kyllähän se varmaan silleen, että eihän se mun mielestä ei riipu varmaan tuollaisessa kopissa. Niin siitä, että missä sulla istumapaikka on, vaan siinä, että niin kuin, kyllähän nuoret viihtyy toisessa seurassa ja muuta, että kyllähän se niin kuin näkee, mä edelleenkin vetoon siihen, että niin kuin, työpaikka kuin työpaikka. Joo, joo. Eli kun mennään sinne, että niin, kyllähän se voi olla, että onko siellä nyt sitten just semmoinen, että sitten siellä on semmoinen sukupolvien välinen kuilu. Siis, no, niin, täysin mahdollista. Niin, ja sitten se ei välttämättä just joku tämmöinen siinä syynä, ja sitten sitä koitetaan sitä väliä niin kuin tilsiä kasaan tuossa ja muuta. Välillä saadaan ja välillä ei, ja... Mutta että pitäisikö siellä nyt olla sitten joku semmoinen, mutta en mä tiedä, tää on vähän, nyt me takerrottiin kyllä liikaa tähän ja samalle reijälle jätiinkin pilkkimään vähän liian pitkäksi aikaa. Mutta. Kyllä. Ja ei tuu kalaa kellekään. Ei tuu. Tässä on nyt 40 minuuttia jo puhuttu tästä aiheesta, tulee aika pitkä jakso, jos jatketaan hirveän pitkään. Onko mitään semmoisia akuutteja juttuja, mitä jätkät haluaisi vielä nostaa, vai otetaanko niin sanotut Hockey Corner podcastin 3 prinsiippiä. Jokaiselle yksi. Noniin. Millä tästä lähdetään loppukautta kohti playeriviivaa yläpuolta tavoittelemaan? No tietyllä tavalla sinne tarvitaan nyt semmoinen telaketjuosasto, jonka rooliksi tulee vaan se, että kun alkaa näyttää siltä, että se maala tutisee, tulee se pelottava hetki, tulee vaikka se, että me tehdään se yksi maali, niin sinne tarvitaan kaksi semmoista reikäpää puolustajaa, jotka pitää sen homman läjässä. Tuosta porukasta varmaan ne saadaan kyllä kaivettua ja koulittua. Mm. Mutta sellainen pakkipari niin sanotusti, jotka ottaa sen porukan reppuselkään siihen puoleksi minuuttia ja sitten siinä syyään käytännössä sitä kiekkoa. Kaikki otteet niin sanotusti sallittu ja pienen hetken ajaa, että omissa ei vaan soi. Kuka siltä nousee? Mä veikkaan, että Seppälä on yksi semmoinen, josta vielä niin voi nostaa mies arvoa arvaamattomaan, kun kausi pitenee. Mä oon ihan samaa mieltä tosta ja näkisin siihen Seppälän pariksi ehkä Tevesin. On jalkava kaveri, mutta kuitenkin on tuolta AHL:stä vankka kokemus ja varmaan pystyy pelaamaan myös fyysisempää peliä kuin mitä tällä hetkellä pelaa. Mun prinsiippi onkin tähän paikkaan, niin puolustus pelaa. En mä oikein muuta osaa sanoa. Se on semmoinen, mikä minun mielestä tällä hetkellä on iso tämmöinen korjaamisen tai tehostamisen paikka. Mä tekisin semmoisen klassisen sellaisen itse tutkiskeluun. Siitä, että katsoo nyt niinku, kun ongelmat on yleensä aina se, että okei, nyt syödytään puolustuspelaamista ja syydetään välillä hommata, mutta nyt tuo ukko sitä vähän niin kuin sisälle, tuli suhosta ja tuli muuta, ja nyt vaan otetaan, tulee välillä semmoinen olo tässä näin, että okei, no eihän markkinoilla ole. No Veinihän nyt oli hyvä hankinta tuota markkinoilta, kun sattuu olemaan tahtotila, ja niin kuin se tulee tolleen. Mutta niin kuin silleen, että niin kuin tutki se, että mitä me nyt oikeasti halutaan olla tässä, ja sitä identiteettiä nyt pikkusen vielä siitä, että pitäisikö tässä nyt tehdä sitä, että pitäisi ovea vähän avata toiseen suuntaan ja katsoa sitten, että mitä tehdään. Viime kaudella Brad Lambert lähti. Onko meillä samanlaisia juttuja siellä olemassa sillä joukkueessa, jotka aiheuttaa sitä klikkiä toiseen suuntaan? Pitäisikö meidän tuoda joku sieltä semmoinen täydellinen kaveri, joka niinku ei välttämättä tuo pelillisesti siihen mitään, kun yksinkertaisesti kolmosketju oikea laita tai nelosketju vasen laita siihen. Pelaa 7 minuuttia peliä, mutta aivan uskomaton koppipersona. Esimerkiksi aikoinaan oli tämä, yksi
Ässien pakki, tää, no se Instagramissa kulkee nimellä Ydinkärki 60, mutta tota, niin, se tää Iiro Vehmonen. Tämä oli se, joka lauloi sen Klamydian biisin siinä yhdessä mestishaastattelussa. Ja sitten se palasi pelaamaan Suomi-sarjaa niin tuonne tota, niin ulkomaan, pitkän ulkomaankierroksen jälkeen. Siellä oli kaikkea Hollantia ja muuta vastaavaa. Niin, tota, niin palasi tuonne pelaan Karhu-HT:seen, niin se lauloi tota, kitaran kanssa tota, niin lähetyssaarnaajan tota, Dingolta siinä paluuvideossaan, kun se palasi pelaamaan Suomi-sarjaa oikeasti Karhu-HT:seen. Niin aikoinaan oli ollut Porissa silleen, että se oli ollut liika ringissä, ja sitten Jyri Marttinen tuli joukkueeseen ja vei sen paikan. No. Niin, ja Marttinen on aika lailla kiistetty hahmo aina ollut tietyiltä osilta siihen. Ja sitten niin, mä heittäisin tässä sitä ideaa silleen, että kun Marttinen on kuitenkin semmoinen jätkä, joka syö vaikka sen kieko, se heittäytyy ja pelaa aina sille joukkueelle kroppaliossa, ja nyt kun menette kakkostivarin peliä katsoa, niin se painaa edelleenkin sieltä. Mutta olisiko se asia kannattanut tehdä sillä tavalla siinä, että niillä oli hyvä joukkue sinä vuonna? Mutta pitäisikö tämmöisen Iiro Vehmanen tyylinen pelaaja ottaa siihen jengiin, joka ei paljon sitä palkkakattoa syö sieltä pois, vaan toisi sitä pukukoppiin sitä meininkiä siihen? Onko sillä semmoinen, joka niin kuin sytyttäisi sen joukkueen sillä omalla hapituksellaan, sillä 7 minuutin peliajalla, joka tulisi laulamaan ne "Minä saavuin maailman rannikolta" ja niin poispäin? Niin, että tarvitsisiko tähän jotain semmoista, joka liimaisi sen joukkueen yhteen, koska se voi olla yksi pelaaja, se voi olla. Eihän Kukkolassakaan viime vuonna, tämä nyt on tietysti ääriesimerkki, niin eihän se nyt pelannut viimeisellä kaudella, se oli siellä nelosparissa ja paljon se nyt pelasi per peli. Eihän se monta, 8 minuuttia. Niin, 7-8 minuuttia, että 2 minuuttia per erää, tai 3 minuuttia per erää. Niin joku tämmöinen pelaaja, pitäisikö se tuoda täältä jostain ulkopuolelta, onko siellä semmoisia hahmoja? Mun mielestä Perttu ainakin Instagramin perusteella vaikutti vähän semmoista nuori jätkä, joka pystyisi tuomaan semmoista tiettyä huumoria sen jenkin. Että peli itse tutkiskelun kautta pelihuumoria lisää ja sitä kautta, ettei aina vaan lähteä sitä, että me tuodaan uusi jätkä sinne ja me ollaan oikeasti kuin preussilaisille marssille lähdössä. Tää tuli selkeästi tää prinsip kyllä konsulttipalvelu H. Kekäläiseltä. Olkaa kyllä oikeasti olemaan perkele semmoista tavaraa nämä kommentit tässä, että kohta joutuu lähteä tuonne johonkin, tiedätkö, johonkin IT-yritykseen joutuu lähteä keskustelemaan niitä syvällisiä. Mä ajattelin, että mitä kohta ruveta kirjoittaa laskuja tästä kaikille meidän kuulijoille. Niin jo. Näitä enää ilmaiseksi voi jakaa. Kuinka saatte elämänne hallintoon. Kyllä. Lyhyäkö tästä poikki? Lähdetään kattoon. Suomi-Ruotsi peli ja Jerry Turkulaisen otteita sillä oletuksella, että hän olisi tänään kokoonpanossa, uskon, että on. Ja Kultaranne lähtee tänne FC Aanuksen vuorolle. Yes. Ja yksi kommentti vielä. Eilen siellä kulkaa oli se KPC-touri, se käynnistyi. Oli huikean näköisiä kuvia, en päässyt valitettavasti itse paikan päälle. Meni 30-juhlinna nyt sen tota, niin päälle, onnea vaan, hyvä toverini Jana. Mutta tota, kuvia kun katselin, näytti kyllä, että oli lähitapiola-areenalle tunkua ja oli meininki. Ja kannattaa keskisuomalaista katsoa tältä päivältä. Kettomassa haastattelu. Täysin ylivoimaisesta kavaa oli. Joo, siis se oli yksi hauskimmista ja hienommista haastatteluista, mitä olen tehnyt aikoihin. Siinä täytyy sanoa, että masapaino aina kuin räikeästi ylite, mutta kyllä täytyy sanoa sille toimittajallekin siinä, että tota, ei siinä ollut viitetty internettiä avata. Kun ollaan soitettu, että niinku, mä, mun mielestä silloin, jos tekee jotain duunia, josta maksetaan, niin kyllähän sen helvetti pitää tehdä silleen, että kirjoittaa sen kettomassa Googleen ja katsoo 3 ensimmäistä linkkiä sen. Niin. Se oli kyllä erikoinen haastattelu. En ole tuommoista lehdestä, mutta lukenen ihan hetkeä. Mutta tota, joo. Mut toisaalta se luo semmoista turvaa, että kyllä mäkin voin tällä hyvin tulla länkyttämässä jääkiekossa. Niin, säkin voin kerran. Mä voin kertoa tällä ihan mitään vaan näkemyksiä tällä liittyen tällä lihan. Hei Ville, huuti aina taakse. Tässähän on se hyvä puoli, että meille ei kukaan maksa tästä. Ei maksa, pennilatia ei tule rahaa. Pro bono. Ollaan edelleenkin ollaan miinuksella tähän homman suhteen. Niin ollaan. Pelipaitkin joutuu kantaa kotoa, ja sitten kun ei ole omaa pelipaitoja, niin ottaa pojan paijat. Juuri näin. Kyllä. Hyvä. Mutta ei siinä mitään. Lyhyen homma tältä osin pakettiin. Pyritään palaamaan tuossa parin viikon päästä uudestaan studioon. Katsotaan jo, olisiko meillä silloin jo mahdollisesti erilaisessa tilassa. Nyt on vähän koukkuja ollut vesillä ja siellä yksi kala ainakin sätkii jo. Yksi asia mua jäi harmittamaan. No?
Mun mielestä tuo Tommi Viinanotosta oli mun miellyttävä aina keskustella. Nyt jätettiin käsittelemättä kokonaan nämä eiliset bileet. No joo, mutta sen voi sanoa, että Tommilla on kova krapula. Tästä lähdetään kyllä huilaamaan heti, kun saadaan linjat kiinni. Onko pizza jo haettu? Ei, se on tulossa tuossa nyt vasta, kun tilattiin jo, että poikas kyytiin. Pääsee sikiraaseen. Kyllä. Ei muuta, lyödään pakettiin. Kiitos ja anteeksi kaikille kuulijoille. Tämmöistä tää välillä on. Hohoja. Kun painetaan niin sanotusti fiilispohjalta. Kiitos, joo, jätkät. Kiitos. Hyvä. Kun kenellä oli muuten käsikirjoitus tähän ohjelmaan? Ei kenellä. Mutta ei anneta sen hidastaa. Jatkoajasta luetaan sitten tai kuullaan tuolla kylillä kommentit. Terpelin tiskillä tulee, vittu se, ettei tiedä yhtään mitään tästä hommasta. Minä et tiedä yhtään mitään tästä. No, se on semmoista. Ja ehkä tiistaina, kun saadaan tämä jakso ulos, niin postyymisti sitten kaikille kuulijoille hyvää isänpäivää. Kyllä, hyvää isänpäivää. Ei muuta. Palataan eteenpäin. Hyvä. Kiitos. Moro. Moi.